johtoeste. Tervehdys kaikille. Olen Saara Kässi-Jokinen ja Keuruun kaupunginhallituksen puheenjohtaja. Onpa hienoa nähdä näin runsaslukuinen joukko kuntalaisia ja mahdollisesti seutukuntalaisia täällä Lehtiniemen salissa Keuruulla. Toivotan tänne Keuruulle tervetulleeksi hyvinvointijohtaja Jan Tolletin sekä muut hyvinvointialueen viranhaltijat. Olemme saaneet liki 300-sivuisen luonnoksen palveluverkkoselvityksestä, aikamoinen pumaska, josta tänään täällä Keuruullakin keskustelemme. Materiaalia on siis valtavasti. Moni asia jää laajasta materiaalista kuitenkin askarruttamaan, herättää lisäkysymyksiä. Vaikka Keuruu on tässä selvityksessä säästynyt kovimmalta karsinnalta, meidänkin palveluihimme on kohdistettu supistuksia, esimerkiksi ilta- ja viikonloppupäivystyksestä luopuminen, jolla on oletettavasti vaikutuksia myös vuodeosaston toimintaan, sekä Haapamäen sivuvastaanoton lakkauttaminen. Tietysti vaikutuksia on myös lähinaapurillemme Multialle. Hyvinvointialueen tehtävä on tuottaa alueensa asukkaille Suomen laissa määritellyt palvelut. Nyt on kyse siitä, miten ja missä ne jatkossa järjestetään. Mutta ennen kuin pääsen tämän enempää vauhtiin, totean, että tämän tilaisuuden tarkoitus on olla palveluverkkotyöhön osallistava asukastilaisuus. Palveluverkkoselvitykseen voi jokainen ottaa kantaa 26. maaliskuuta asti, ja myös Keuruun kaupungin hallitus tulee antamaan siitä oman yksityiskohtaisen lausuntonsa. Niinpä heitän kuvitteellisen pallon sinne yleisön suuntaan. Olkaa aktiivisia, kysykää, kertokaa ja osallistukaa. Nyt on siihen mahdollisuus. Keuruun kaupungin puolesta oikein paljon tervetuloa kaikille. Kiitoksia kaupunginhallituksen puheenjohtaja Saara Kässi-Jokinen. Tervetuloa hyvinvointialueen puolesta kaikki tänne Keuruun saliin sekä te, jotka seuraatte etälähetystä. Tiedän, että siellä on kisakatsomoita ainakin Laukaassa ja Kivijärvellä ja pyritäänkin tänään täällä puhumaan koko hyvinvointialueen tasolla, ei aina pelkästään Keuruun asioista. Meillä on pieniä teknisiä ongelmia, tuo meidän tykki kadotti virtalähteensä ja selvitellään sitä tässä nopeasti ja voisin kertoa välipalana, että todellakin teillä on nyt vaikuttamisen paikka ja mahdollisuus antaa kommenttinne tähän palveluverkkoluonnokseen. Tuutte moneen kertaan kuulemaan tänään, että päätöksiä ei ole vielä tehty. Nämä on alustavia esityksiä. Terveysasemilla on papereita ja tuo pumaska, mikä Saaralla oli äsken kädessään, niin löytyy sieltä. Voitte käydä tutustumassa ja antamassa paperilla omat lausuntonne. Meidän vaikuttamistoimielimet ottavat ahkerasti kantaa. Lausuntoja lähtee kaikilta vaikuttamistoimielimiltä ja meidän nuorten ääntäkin tullaan tänään täällä kuulemaan. Otakantaa.fi ja lausuntopalvelu.fi on sitten heille, ketkä haluatte sitten digitaalisesti antaa tätä lausuntoa. Mutta nyt yritetään saada tuo meidän tykki hereille. Jaan, otetaanko tykki ja sun diat? Voi auttaa vähän. Eli ohjelma etenee sillä lailla, että kuullaan alkuun Jaan Tolletin, hyvinvointialueen johtajan, ja Kati Kallimon, toimialajohtajan esitykset, ja sen jälkeen mennään meidän vastuualuejohtajien esityksiin, missä päästään vähän tarkemmin näihin palveluverkkoluonnosten sisältöihin. Sen jälkeen kuullaan nuorisovaltuuston ääntä ja sen jälkeen hyvä yleisö täällä salissa ja te siellä verkon äärellä, niin on sitten teidän kysymyksille ja kommenteille aikaa. Etälähetystä seuraavat näette ruudussa tuon tekstiviestinumeron, jolla voitte lähettää viestejä. Luetaan niitä aina sopivassa välissä ja täällä salissa saatte mikrofonin sitten, kun niiden kysymysten aika on, niin etänä seuraavatkin kuulee kaikki sanat täältä salista. Pieni tekninen tauko ja sitten päästään asiaan.
Joo, hyvät Keuruun asukkaat ja ensinnäkin kiitoksia. Te olette kaikki näin runsaslukuisina tänne kokoontuneet tänään. Ja tosiaan me täällä Keski-Suomen hyvinvointialueelta, niin me ollaan täällä tosiaan nöyrästi ja isolla korvalla kuuntelemassa teitä, arvoisat keuruulaiset. Meillä on tässä ensiarvoisen tärkeää, että me ymmärretään teidän näkemyksenne ja myös teidän, kuullaan teidän kokemuksianne. Ja nämä tulee auttamaan meitä muokkaamaan ja parantamaan sitten palveluverkkoa niin, että se palvelisi teitä paremmin, toki ottaen huomioon käytettävissä olevat nämä taloudelliset ja henkilöstöresurssit, jotka meillä on käytettävissä. Odotamme illalta oikein runsasta ja hyvää keskustelua ja teidän palautteenne, niin se tulee ohjaamaan meitä näissä tulevissa toimimissamme. Vähän tuossa taustaa, niin miten kansallisesti, niin hyvinvointialueiden tämä alkutaival, niin siinä suurin haaste on ollut talous. Viime vuoden tilinpäätöksien ennakkotietojen perusteella hyvinvointialueet näin kansallisesti puhuen, ne ovat päätymässä yhteensä 1,35 miljardin euron alijäämäiseen tulokseen. Tämä tulos tämä kertoo ennen kaikkea tämän sote-uudistuksen vaikeasta lähtötilanteesta, jossa meille hyvinvointialueille sinne siirtyy sellaisenaan kuntapohjaisen järjestelmän palvelut ja myöskin voimassa olevat sopimukset. Erityisesti monissa sirpalemaakunnissa, niin kuin meillä Keski-Suomessa, niin monet organisaatiot, nehän ovat yhdistyneet vasta vuoden 2023 alussa muodostaen hyvinvointialueen, ja näissä kyseisissä hyvinvointialueissa niin nämä alijäämät ne ovat mittavat. On myös niitä sote-kuntapohjaisia hyvinvointialueita, kuten Etelä-Savo ja Pohjois-Karjala, ja niissä nämä alijäämäennusteet ne ovat pienemmät. Näissä maakunnallista fuusiota on jo tehty useita vuosia ja heidän tämä integraatio, se on jo edennyt paljon pidemmälle. No meillä täällä Keski-Suomessa niin hyvinvointialueen viime vuoden alijäämäennuste, se on siinä 113,5 miljoonan euron suuruinen. Tämän vuoden talousarvion osalta niin se on tehty 50 miljoonaa euroa alijäämäisenä. No Keski-Suomen hyvinvointialue on esittänyt tämän palveluverkon uudistusehdotuksen, ja siinä on kaksi mallia palvelurakenteen tehostamiseen ja myöskin sitten samalla tilankäytön optimointiin, ottaen toki huomioon myös nämä sähköisten ja liikkuvien palvelujen rooli. Tämän ehdotuksen päämääränä on säästää 17 miljoonaa euroa vuodessa, mikä vaatii toki sitten muutoksia meidän tilavuokrien osalta, mutta myöskin tukipalveluiden ja ihan näiden ostopalvelujenkin käytössä. Ehdotus se tukee myös ympärivuorokautisen asumisen säilyttämistä, perhekeskustoiminnan ja ikääntyneiden päivätoiminnan laajentamista. Ja nämä lopulliset päätökset tehdään kuulemisprosessin ja myöskin sitten aluevaltuuston hyväksynnän jälkeen. Mennään sinne touko-kesäkuun puolelle. Nämä muutokset, niin nämä lähtee sitten käyntiin ihan konkreettisesti vuonna 2025 ja 2026. Palveluverkkotyön tämä kehitys, niin se on jatkuva prosessi ja sitä tullaan arvioimaan ja myöskin sitten päivittämään säännöllisesti myös sitten tulevaisuudessakin. No, tammikuussa viime vuoden alussa niin kunnilta täällä meillä Keski-Suomessa niin meille siirtyi sote-tiloja noin 400 000 neliömetriä, jotka sijaitsee fyysisesti noin 400 eri toimipisteessä. Ja melkein voi sanoa, että lähes 60% näistä tiloista niin vaatii huomattavia korjauksia. Ja tulevaisuudessa niin näiden
peruskorjausten arvioitu kustannus, niin se tulisi olemaan noin 117 miljoonan euron suuruinen. No, lisäksi nykyisen kaltaisessa toiminnassa tässä pysyminen, niin se nostaisi näitä meidän vuokrakuluja merkittävästi, eli noin 10 miljoonaa euroa vuodessa seuraavan 7 vuoden aikana tuonne vuoteen 2030 asti. Ja on hyvä muistaa myös, että tämän palveluverkon kehittäminen, niin eihän se kuitenkaan keskity ainoastaan näiden tilojen ja taloudenhallintaan. Tärkeintähän on taata palveluiden saatavuus, ottaen huomioon sitten toki nämä taloudelliset ja toiminnalliset seikat ja myöskin ihan tärkeänä asia tämä meidän henkilöstön saatavuus täällä Keski-Suomen alueella. Hyvät keurulaiset, näihin sanoihin niin päättäisin puheenvuoroni ja tosiaan odotan hyvää runsasta keskustelua tämän illan aikana. Kiitoksia. Iltaa Keuruulle minunkin puolesta, Kalliimo Katio mun nimi, ja tuun sieltä sote-toimialalta. Tässä päästiin jo vähän... No, joko näkyy? No hyvä, terve. Ja nyt kun meillä on näitä digihaasteita tässä, niin en kauheasti lähde toistamaan. Omassa puheenvuorossa on hyvin pitkälle noita samoja asioita, joita hyvinvointialueen johtaja tuossa kertaili, että tietysti soten näkökulmasta, niin meillä on tietysti ekaa kertaa nyt hyvinvointialueella käsittelyssä tämä palveluverkkotyö, ja tietysti sitten se, että hyvinvointialue, kun tarkastelee koko Keski-Suomen tasolla niitä sosiaali- ja terveydenhuollon palveluja, niin kaikkia noita tavoitteita tietysti sitten peilataan ikään kuin koko tähän alueeseen, mutta niin kuin me nyt täällä Keurullakin ollaan, ja linjoillakin on paljon muilla paikkakunnilla väkeä, niin kyllä meille tietysti jokaiselle on tärkeä se omalla paikkakunnalla joko tapahtuva palvelu tai sitten se, että miten me eri paikkakuntalaiset tullaan jatkossa niitä palveluja sitten saamaan. Ja ehkä se semmoinen tärkeä viesti on, että kaikille keskisuomalaisillehan tulee jatkossakin olemaan palveluja. Nyt on vähän semmoinen virittyneisyys sille, että palveluja leikataan tai viedään pois, niitä uudistetaan ja uudelleen järjestellään ja sitten monikanavaisesti hienosti sekä digillä että kivijalalla sitten palveluja sitten tuotetaan. Katsotaan, lähteekö tekniikkakin vielä päälle. Ja meillä on sillä tavalla tässä nyt oikeastaan tarkoitus käydä tätä läpi, että nyt kun meillä on se lausuntovaiheen materiaali siellä lausunnolla, se on hieno 300-sivuinen opus, joka me on saatu aikaiseksi, niin toivotaan tosiaan, että saatte sinne paljon erilaisia evästyksiä laitettua meille matkalle mukaan. Siellä on kaikki ne meidän sosiaali- ja terveydenhuollon palvelut kuvattu, joita sitten meidän niin kuin järjestämisen vastuulla on ja tuotantovastuulla myös. Ja siellä on laajemmin kuvattu, sanotaan, että nykytila ja kaksi eri vaihtoehtoa niistä tietyistä palveluista, sote-asemapalvelut. Sitten on perhekeskuspalvelut, ikääntyneiden päivätoiminta, ikääntyneiden ympärivuorokautinen asuminen ja sitten alueellinen osastotoiminta, eli ne terveyskeskusten vuodeosastot. Niistä on siellä materiaalissa 3 vaihtoehtoa, nykytila ja 2 uudistusvaihtoehtoa, ja sitten kaikki muut palvelut on kuvattu sitten ikään kuin järjestämislinjauksen tavoitteen mukaisesti uudistaen ja sitten myös sitä palveluverkkoa kehittää, että vähän tiiviimmin on sinne sitä kuvattu. Tuossa alkupuheenvuorossa tuli kysymys siitä tai vähän pohdintaa siitä, että paljon on materiaalia ja sitten materiaali herättää aina seuraavia kysymyksiä, niin ajattelen, että sehän on silloin hyvä asia, jos meidän materiaali on semmoinen, että se ruokkii sitä ajattelua ja se, että nyt varmasti niin kuin tärkeä on
vaikka sieltä jotakin puuttuisi tai joku tieto tuntuu, että on vajaavaisesti, niin nimenomaan sitten siellä lausuntojen kautta evästää ja mainita niitä huomioita meille, niin sitten kun lähdetään viemään sitä seuraavaa versioa sinne päätöksenteon käsittelyyn ja valmisteluun, niin me sitten pystytään huomioimaan siellä sitten paremmin niitä mahdollisia epäkohtia tai semmoisia tiedon puutteita, joita sitten on tarkoituksenmukaista sinne jatkossakin sitten nostaa vahvemmin. Eli ehkä korostetaan myös, että tässä on nyt tämmöinen lausuntopaketti ja siellä on paljon tietopohjaa, siellä on palvelukuvauksia ja sitten siellä on eurojakin laskettu ja siellä on sitten sitä tavoitetilaa. Ja kun tässä nyt äsken jo alussa tuli vähän pohdintaa siitä, että toivottavasti jää aikaa riittävästi sille keskustelulle, niin varmaan tärkeää olisi nyt päästää nuo meidän vastuualueiden sisältövastuulliset tänne Framille, jotta sitten päästään kertomaan vähän niistä, että millä tavalla niiden palveluiden näkökulmasta palveluverkkokehittäminen tässä lausuntomateriaalissa on kuvattu. Ja meillä olisi nyt tarkoitus sitten, että tämä eturivistön joukkue sitten pääsee tähän vuorollaan pitämään puheenvuoroa. Mutta Niinalla taisi olla tähän väliin nyt lyhyesti jotakin. Odotellaan vielä ihan hetki, että olisi tietysti kiva, kun tuo tekniikka pelittäisi, niin olisi sitten vähän visuaalisempaakin tämä meidän puheenvuoro, mutta katsotaan miten käy. Kiitos ja tervetuloa munkin puolesta. No niin, kiitoksia hyvinvointialuejohtaja Jaan Tollet ja toimialajohtaja Kati Kallimo. Ja mä aina unohdan esitellä itseni, eli olen Peräsen Nina ja tuun täältä konsernipalveluista. Tuossa vähän kuultiin, että ei ilmeisesti saada toimintaan tätä meidän tykkiä, mutta otetaan seuraavana sitten kuitenkin meidän vastuualuejohtajat Jari Raudasoja, Tuija Koivisto, Juha Paloneva ja Päivi Kalilainen. Ja teille tiedoksi, että ne diat näkyy kyllä tuossa koneella, että voidaan siirtää ne siihen teidän omaan esityskohtaan. Ne näkyy tuossa läppärillä, mutta ei saada valitettavasti tuolta. Kokeillaan joo. No niin, kuuluuko? Taitaa kuulua tästä ihan hyvin ääniä. Toivottavasti nyt ei ole mikrofoni, niin että naamakin näkyy, kun semmoinen toive on, että kuka siellä vuorollaan puhuu. Ehkä mä oon Raudassa ja Jari, laaja-alaisen sosiaali- ja terveyskeskuksen vastuualuejohtaja viransijainen tällä hetkellä Keski-Suomen hyvinvointialueella. Ja kerron tässä vaiheessa, miten Keski-Suomen hyvinvointialue suunnittelee palveluverkon uudistamista laaja-alaisessa sosiaali- ja terveyskeskuksessa. Ja järjestämisen linjauksista sen verran, mitä tavoitteita sieltä palveluverkon uudistamiselle on noussut, on ensinnäkin henkilöstöresurssoinnin riittävyys ja palveluyhteistyön vahvistaminen. Sitten meillä päiväajan moniammatillisia vastaanottoja toteutetaan palvelutarpeen mukaisesti. Ja toimipisteverkon pitäisi tukea toimintavarmuutta ja vaikuttavuutta. Ja tämä on nykyisessä resurssitilanteessa aika haastava yhtälö, mutta tähän pyritään. Liikkuvien palveluiden käyttöönotto ja hyödyntäminen sekä sähköisten palveluiden lisääminen palvelutuotannossa tukee näitä järjestämisen tavoitteita. Lisäksi perustason ilta- ja viikonloppujen kiirevastaanottojen vahvistaminen ja toimintavarmuuden varmistaminen on yksi osa palveluverkkoselvitystä ja esitystä. Tässä yhteydessä tämä terminologia on vähän hankala siinä kirjaisessa, koska meillä on kaikilla semmoinen käsitys entisestä terveyskeskuksesta ja muusta toiminnasta. Ja nyt me puhutaan tässä yhteydessä sote-asemien ydintoiminnoista, jossa palveluverkkotyön työskentelyssä tarkoitetaan tämä perusterveydenhuollon avosairaanhoidon hoitaja- ja lääkärin vastaanotto toimintaa, kuntoutus, mielenterveys- ja päihdepalveluita sekä aikuisten sosiaalipalveluita. Lisäksi sote-asemien toimintaan linkittyy vahvasti myös diagnostiset tukipalvelut, tarkoittain tavallisia röntgentutkimuksia sekä sitten laboratorionäytteenottoa. Avosairaanhoidon vastaanotossa on kiireetöntä vastaanottoa ja kiirevastaanottoa, jota tässä sitten käsitellään myös. Nykytilan haasteita palveluverkossa
Meillä on paljon pieniä sote-asemia Keski-Suomen hyvinvointialueella tai vastaanottopisteistä, jossa on 0-2 ammattilaista paikalla yhtä aikaa. Nämä on haavoittuvia työntekijän poissaoloissa, näissä on ailahteleva toimintavarmuus ja usein tulee verotuksia asiakkaille silloin, kun sitä palvelua vihdoin on sinne suunniteltu. Aukiolo voi olla vain 1-2 kertaa viikossa tai kuukaudessa, loma-aikoina tai muista syistä myös toiminnan keskeytyksiä tulee usein ja asiakkaan hoidon jatkuvuus on hankala toteuttaa tällä yhtälöllä. Myös tämä moniammatillinen työ on vajaavaista. Asiakas joutuu usein asioimaan tutkimuksia muulla ammattilaisilla eri paikassa. Meillä on lisääntynyt rekrytointiongelmat jo ennen hyvinvointialuetta. Useampi vuosi on menty sillä, että meillä on tietystä ammattilaista niin kuin aina vain haastavampi saada sitä peruspohjaa paikalle. Nämä lisääntyneet rekrytointiongelmat painottuvat pieniin toimipisteeseen. Yksin työskentely ei myöskään ole houkutteleva, ja sitten kun meillä on paljon uusia ammattilaisia hoitajia ja lääkäreitä tulossa, niin me tarvitaan sitten se senioriammattilaisen tuki ja tuuttorointi sinne paikalle, ja pienissä toimipisteissä tämä on haastavaa toteuttaa. Ja tämä on taas niin kuin mutkan kautta vaikuttaa tähän rekrytointiasiaan. Johtaminen on myös haasteellisessa epävarmassa palveluverkossa, kun ei aina tiedetä, että mitä se huominen tuo tullessaan näissä epävakaissa toimipisteissä. Myös tämä vuokratyön käyttö, erityisesti lääkäreiden osalta, ja kustannukset painottuu näiden pienten toimipisteiden osalle. Osa tiloista on lisäksi huonokuntoisia, toiminnallisesti puutteellisia tai vanhentuneita, ja ainakin sitten vajaa käytössä nämä osaviikkoiset tai osakuukautiset toimipisteet. Ja vajaakäyttöisten tilojen suoritekustannukset ovat selvästi korkeammat. Mitkä on ne perustelut sitten muutoksille tässä palveluverkossa? Isommat toimipisteet ovat toimintavarmempia, jolloin saatavuus, jatkuvuus ja hoitotakuu toteutuvat paremmin asiakkaan kannalta. Laajempi palveluvalikoima mahdollistaa enemmän palvelua yhdellä kertaa asiakkaiden hoidossa. Enemmän moniammatillista hoitoa ja tutkimuksia on saatavilla samasta toimipisteestä ja asiakasasio hoituu vähemmillä käynneillä. Resurssien tehokkaampi käyttö mahdollistuu, kustannukset käyntiä kohti madaltuvat ja vuokratoimen käyttöä voidaan vähentää. Ja tätä kautta kustannuksia saadaan sitten siihen normitoiminnan tueksi. Rekrytointi on helpompaa, koulutusmahdollisuudet uusille työntekijöille paranevat ja esimiestyö on helpommin hallittavissa. Toiminnalliset hyväkuntoiset tilat lisäävät työviihtyvyyttä sekä mahdollistavat korkean käyttöasteen vaikuttaen toiminnan kustannuksiin. Samalla voidaan panostaa enemmän sähköisiin liikkuviin palveluja lähiasiointipisteiden kehittämiseen asiakkaan palvelujen ja hoidon turvaamiseksi siellä, jossa palvelukonsepti on muuttumassa. Sote-asema toimipisteitä tässä esityksessä on ollut vaihtoehto 1 ja 2 ja vaihtoehto 1:ssä tällä seutukunnalla se tarkoittaisi Haapamäen ja Multian terveysaseman toiminnan muuttumista siinä muodossa, missä se tällä hetkellä on voimassa. Keuruun osalla ei ole muutoksia tähän toimintaan tulossa vastaanoton osalta. Itse asiassa Haapamäellä ei ole ollut aktiivista vastaanottotoimintaa vuoden 2020 jälkeen, että kovin suuri käytännön muutos ei ole kyseessä tässä esityksessä. Suljettavista sote-asemista, niin nämä on hyvin pieniä, muodostavat noin vaihtoehdossa 1-5% avosairaanhoidon fyysistä käynneistä, vaikka näitä pieniä toimipisteitä tässä esityksessä ollaan esittämässä niihin muutosta, niin niitä on 40% kaikista vastaanottopisteistä. Eli nämä ei suinkaan ole suuria toimipisteitä, ja kuinka monen asiakkaan hoitokonsepti voi muuttua, niin se vaihtoehdossa 1 on 5%. Vaihtoehto 2, jos siihen on pakko mennä, niin se koskee jo 13% meidän käynneistä ja asukkaista. Lääkäritilanne on se, joka on aika paljon määrittänyt viime vuosina se, että miten me palveluja on pystytty tarjoamaan eri paikkakunnilla. Keuruulla on ollut tosi hankala lääkäritilanne jo vuosia. Tällä hetkellä maaliskuussa näyttää, että 12 lääkärin virasta meillä on 6 tekijää, eli 50% on se tämän kuukauden tilanne. Se ymmärrätte, että siitä
lääkäripoolista on hankalaa jakaa sitten sitä useampiin toimipisteisiin sitä lääkäriresurssia, kun samat lääkärit hoitavat myös neuvolan, alueellisen osaston ja myös ikäihmisten palveluihin palveluja tarjotaan sitten. Multialla meillä on 80% lääkärivaje ja Petäjävedellä meillä on sitten 33% lääkärivaje. Meillä on pienempiä kuntia, joissa vaje on ollut 100% jo pitempään. Ja nämä asiat on niin kuin katsottu siinä, kun esitetään näitä toimintavarmempia toimipisteitä näissä esityksissä. Vaihtoehto ykkösessä nykyisiin kustannuksiin verrattuna vuokratiloissa säästö olisi 1,2 miljoonaa euroa ja korjauskuluissa 1,8 miljoonaa, eli yhteensä 3 miljoonaa euroa säästöä tavoitellaan myös näissä tilakustannuksissa. Vaihtoehto kakkosessa sote-asemien kohdalta on kyseessä 4 miljoonaa euron tavoitteet. Henkilöstön määrä pysyy nykyisellä tasolla. Toivottavasti sitä saataisiin edes ne, mitä meiltä tällä hetkellä rekrytoinnissa puuttuu, niin paremmaksi sitä tilannetta. Mutta sijoittelu voi olla sitten vähän erilainen, tai sen olemassa olevan henkilön määrän jako meidän toimipisteisiin, kun toimipisteiden määrä muuttuisi. Nykyisiä sote-asemia korvaamme sähköisten palveluiden ja asiointipisteiden ja liikkuvien palvelujen suunnitelmasta muutama nosto. Sähköisiä palveluja on tarkoitus lisätä ja tarjota kaikille, joille se soveltuu. Kaikillehan ne eivät sovellu. Asiointipisteet kunnan tai järjestön tai nykyisen soten kiinteistöissä, jossa mahdollisuus ammattilaisen avustamaan etävastaanottoon on toinen asia. Palveluseteliä tarjotaan, jos palvelua on kohtuullisesti tarjolla lähiseudulla palveluvajeisiin. Sitten on suunnitelmia liikkuvista terveysbusseista lähipalveluja tukemaan seuraavien periaatteiden mukaan, hoidon tarpeen arvion mukaan käynnit. Käyntifrekvenssi voi olla tarpeesta riippuen 1-2 kertaa viikossa tai kerran kuukaudessa tai jotain siltä väliltä, hoitotakuun toteutumistietojen ja väestön tarpeen mukaan. Tarvittaessa voidaan ylimääräisiä jononpurkupäiviä tällä konseptilla hoitaa, ja myös kausirokotusten aikana saattaa vähentää rokotusmatkailua tämä terveysbussikonsepti. Käyntifrekvenssissä huomioidaan toki matkaajat lähimmälle sote-asemalle ja miten niitä palveluja siitä päätettävässä palveluverkossa on tarjolla. Ja myös vastuualueiden liikkuvat tarpeet koitetaan huomioida samalla kertaa. Sitten meillä on myös suunnitelma ilta- ja viikonloppujen kiirevastaanottouudistuksessa, jossa ilta- ja viikonloppukiirevastaanotto keskitettäisiin Äänekoskelle, Jyväskylään ja Jämsään. Ja pidennetty aukioloaika olisi kello 8-22. Tällä hetkellä meillä on monessa kunnassa 2 tunnin iltapäivystyksiä ja muita. Ja näiden käyttö silloin, kun päiväkiirevastaanotto toimii hyvin, on selvästi vähentynyt. Keurullakin on resurssipulan takia jo iltakiirevastaanottoa vähennetty, ja se on ollut toistaiseksi tauolla tiistaista perjantaihin, eli 4 päivänä viikossa. Maanantaisin iltapäivystystä on vielä ollut, mutta siellä keskimäärin potilasmäärä on 1 per maanantai-ilta, 2-tuntinen ollut viime aikoina. Toki, jos meillä on joku paikka auki, aina me kyllä asiakkaita saadaan näihin paikkoihin. Joku ajattelee, että jos viikonloppukiire vastaanotto, että voiko sitä keskittää jonnekin muualle, jos meillä on alueellinen osasto. Meillä on ollut kaikki nämä vuodet Muuramen osasto toimii ilman päivystävää lääkäriä viikonloput, ja Joutsan vuoden osasto on ollut samanlainen, eikä siellä potilaiden hoitoon tai potilasvalintaan ole tullut mitään ongelmia tai potilasturvallisuus olisi vaarantunut. Se, että me voidaan keskittää päivystystä, niin se tarkoittaa se, että meidän täytyy vahvistaa virka-aikaista kiirevastaanottoa sote-keskuksissa. Meillä on tutkittu meidän kaikkien päivystyspisteiden kävijöiden toive, ja 30% tai 50% meidän ilta- ja viikonloppu kiirevastaanotolla kävijöistä toivoisi voivansa asioida virka-aikaan lähi sote-asemalla, jos se aika voitaisiin luota varmasti, kun hän soittaa. Ja tämä on meidän tavoite tässä osana kiirevastaanottouudistusta. Ja tällä lailla me saadaan myös sitä hoitajaresurssia sieltä illasta ja myös lääkäriresurssia sitten sinne
päiväkirja vastaanottoa tukemaan näin haastavassa rekrytointitilanteessa, mikä meillä on. Ja tavallaan se taloudellinen intressi on myös siitä, että me voitaisiin silloin näitä kiirevastaanottopisteiden ostolääkäripalvelusta luopua, koska se on aika kallista. Sähköisiä palveluja lähipalvelujen rinnalla on tarkoitus tarjota kaikille niille, jotka etäpalvelusta hyötyvät, ja taas lähipalvelua tarjotaan niille, jotka tarvitsevat lähipalvelua, ja asiakkaille, jotka haluavat asioida sote-keskuksessa ja joiden asiaa ei voida hoitaa etänä. No, sopiiko ne digitaaliset palvelut kaikille? Viime vuonna meidän digitaalinen sote-keskus, joka on meidän keskitetty etäpalvelujen tarjoava yksikkö, niin siellä toteutui 122 000 kontaktia Keski-Suomen kuntien alueella. Ja näistä 75-84-vuotiaat kontaktoivat vajaa 12 000 kontaktia, ja yli 85-vuotiaillekin toteutettiin 3019 kontaktia. Mutta tässä vähän taustoja sitten siitä, että millä perusteilla näitä esityksiä on lähdetty tekemään. Kiitoksia. Ennen kuin päästetään Tuija lavalle, niin etälähetystä seuraavat näkevät nämä diat. Eli jos te haluatte jälkikäteen katsoa kaikki nämä diat, niin ne löytyy sieltä hyvaks.fi-tallenteena. Ja Tuijalle semmoinen vinkki, että kun dia vaihtuu, niin annatko pienen merkin, niin pystyvät etälähetystä seuraaville vaihtamaan oikean dia. No niin. Ollaan hybridisti liikkeellä. Suurkeuruun verkkosivulta löytyy ja www.hyvaks.fi. Eli www.hyvaks.fi ja sieltä tapahtumat, niin sieltä löytyy tämä Keuruun tilaisuus, ja jos sen linkin haluaa avata, niin näkee puhelimeen tai läppäriin tai tabletille ne diat. Kyllä. Joo, ei mitään tosiaan Tuija Koivisto olen ja koti- ja asumispalveluiden vastuualueen johtaja, ja täällä Keski-Suomen hyvinvointialueellahan se tarkoittaa sitä, että vastaan ikääntyneiden asiakasohjauksesta, omais- ja perhehoidosta, kotihoidosta, ikääntyneiden asumispalveluista sekä myös erityisryhmien kotiin vietävistä palveluista ja asumispalveluista. Eli tällainen kokonaisuus. Tämä Keuruu-sali on minulle kovasti tuttu sali, ja täällä on varmasti paljon tuttua väkeä. Hienoa teidät täällä kaikki paikalla nähdä. Olen tosiaan täällä tehnyt pääosan elämäntyöstäni nimenomaan tässä osoitteessa. Ja mennään sitten eteenpäin. Täällä pilkuttelen sinne niin siirtyy ainakin siellä verkkolähetyksessä sitten diat. Tosiaan tässä hieman valoitan sitä, että miltä pohjalta sitten tähän koti- ja asumispalveluiden kokonaisuudessa on tätä palveluverkkosuunnittelua tehty, ja sehän ei ole kenellekään mikään uutinen, että Keski-Suomessakin väestö ikääntyy. Eli meitä Keski-Suomessakin 75 vuotta täyttäneitä on vuonna 2030 noin 9000 enemmän kuin tällä hetkellä. Hieman se sitten haastaa, että jos tämän myötä meillä palvelutarpeet joka tapauksessa tulee kasvamaan, palveluiden kysyntä kasvamaan, niin työikäisen väestön määrähän samanaikaisesti vähenee lähes 8%. Eli se, että mistä on tekijät kaikkeen siihen, mitä palveluita sitten tarvitaan. Ja tämän takia me joudutaan tosi tarkkaan miettimään se, että miten me voidaan edesauttaa sitä, että voidaan palvelutarpeen mukaisesti palvelut kaikille tarjota.
tarjota, ja sen vuoksi tietysti lähdetään myös siitä, että ikääntyvien palveluita kehitetään kokonaisuutena, ja sen myötä tavoite on vähentää sitä kaikkein raskaimman palvelun tarvetta, joka sitten on sitten sitä työvoimaintensiivistä ja tilaintensiivistä palvelua. Eli me halutaan ennen kaikkea ennaltaehkäiseviä, kuntouttavia, toimintakykyä edistäviä palveluita lisätä ja kehittää palveluita niin, että ne saadaan paremmin riittämään niille, jotka palvelua tarvitsevat. Ja kaiken kaikkiaan ikääntyneiden palveluissa kehitetään, totta kai kotihoitoa vahvistetaan. Se on ihan lainsäädännönkin mukaan ikääntyneen pitkäaikaiseen hoidon tarpeeseen tulee ensisijaisesti vastata kotiin annettavalla palvelulla. Ja siinä me erityisesti rinnalla tai kotihoitoa kehitetään myös siten, että siihen liitetään etähoivaa siten, että asiakkaalla on sekä fyysiset käynnit sinne kotiin, mutta että sinne voidaan tehdä myös käyntejä tablettilaitteen välityksellä etähoivana. Ja se on asiakaskohtainen suunnitelma, miten palvelut toteutuu, mutta se tuo lisää mahdollisuuksia myös toteuttaa niitä kotihoidon käyntejä. Perhehoitoa halutaan lisätä ja vahvistaa myös ikääntyneiden palvelussa. Käynnistämme jatkuvasti uusia perhehoidon valmennuksia. Lyhytaikaishoitoa haluamme erityisesti kehittää kuntoutushoidon osalta. Esimerkiksi, että jos on vaikka sairaalahoitojakso taustalla ja siellä on sitä lihasvoimaa menetetty sen vuodenlevon myötä, niin kuntoutuksen keinoon on mahdollista saavuttaa takaisin sitä aiemmin ollutta toimintakykyä ja siten turvallisesti palata takaisin kotiin. Yhteisöllinen asuminen on hyvinkin laajassa keskustelussa käytännössä kaikki hyvinvointialueet on asettanut tähän tavoitetta ja myös Keski-Suomessa halutaan sitä lisätä. Tällä hetkellä on noin vähän reilu 200 yhteisöllisen asumisen paikkaa. Mutta tavoite on, että niitä vuonna 2030 olisi noin 800. Sitten menen tuohon palveluverkkomääritelmän mukaiseen palveluun, eli ikääntyneiden ympärivuorokautiseen asumiseen. Ja täällähän aluevaltuusto on vahvistanut meille järjestämisen linjauksia, joita kaiken kaikkiaan 27 kappaletta, ja yksi niitä koskee tätä ikääntyneiden ympärivuorokautista asumista ja kuuluu näin. Hyvinvointialueen asukkaille tarjotaan toimintakyvyn ja tarpeen mukaisia ympärivuorokautisia asumispaikkoja ensisijaisesti hänen kotikunnastaan. Asumispaikkaa valitessa otetaan huomioon asukkaan ja omaisten toive ja esimerkiksi tosiasialliset mahdollisuudet liikkumiseen. Ja tavoitteena on nimenomaan palveluiden saatavuuden turvaaminen kasvavan tarpeen mukaisesti. Se, että me saadaan se henkilöstö, mikä meillä on, riittämään. Se, että tilankäyttö, tukipalvelujen käyttö tehostuu. Että me saadaan kuitenkin kustannusten kasvua hillittyä. Ympärivuorokautinen palveluasuminenhan tarkoittaa asumista yhteisöllistä toimintaa tarjoavassa esteettömässä turvallisessa asumisyksikössä, jossa on asiakkaalla hänen tarpeitaan vastaava asunto ja jossa hän saa asumisyksikön henkilöstöltä viipymättä ja vuorokauden ajasta riippumatta hoitoa ja huolenpitoa myös äkilliseen tarpeeseen. Eli nimensä mukaisesti siellä on henkilökunta ympärivuorokauden paikalla. Tällä hetkellä Keski-Suomessa ympärivuorokautisessa palveluasumisessa on noin 3075 vuotta täyttänyttä. Asumispalvelujen sisältö sinänsä aina perustuu asiakkaan toimintakyvyn arviointiin ja yksilölliseen hoito- ja palvelusuunnitelmaan, ja palvelusta tehdään palvelupäätös. Tällä hetkellä kaikissa Keski-Suomen kunnissa on ympärivuorokautista palveluasumista toteuttava yksikkö tai useampi yksikkö. Ja miksi sitten tätä tulee kehittää, niin meillähän on ympärivuorokautisen hoivan paikkoja tällä hetkellä Keski-Suomessa noin 10% 75 vuotta täyttäneiden määrästä. Mutta tämän palveluverkon suunnittelun lähtökohdaksi on otettu, että näitä palveluasumisen
paikkoja on, suunnitellaan olevan 7% 75 vuotta täyttäneiden määrästä. Ja tämä on hyvin maltillinen tavoite. Käytännössä kaikki muut hyvinvointialueet, jotka on asettanut tälle palveluverkolle tavoitteita ikääntyneiden asumisen osalta, lähtee siitä, että näitä ympärivuorokautisen asumisen paikkoja on 4-6% 75 vuotta täyttäneiden määrästä. Meillä on henkilöstön saatavuus vaikeutunut. Tälläkin hetkellä meidän ympärivuorokautisen asumisen paikoista osa on tyhjänä, koska muutoin se vähimmäishenkilöstömitoitus ei täyty. Ja tämän vuoksi me emme voi käytännössä suunnitella sitä, että me lisäämme merkittävästi ympärivuorokautisen palveluasumisen paikkoja, vaan nimenomaan se, että me tarjotaan se palvelu niille, jotka sen palvelutarpeen mukaisesti tarvitsevat. Ja sen myötä me joudutamme myös miettimään sitä, että meillä on myös tähän kasvavaan palvelutarpeeseen nähden paikkoja riittävästi, mutta ne osittain sijaitsevat epätarkoituksenmukaisesti. Meillä on Keski-Suomessa myös aika pieniä ympärivuorokautisen palveluasumisen yksiköitä, alle 20-paikkaisia yksiköitä, jotka sitten voivat olla myös teknisesti ja toiminnallisesti huonossa kunnossa. Pienissä yksiköissä yksikkökohtaiset kustannukset ovat suuret. Ja tämän myötä ollaan päädytty siihen, että ikääntyneiden ympärivuorokautisen asumisen osalta on palveluverkossa kaksi vaihtoehtoa. Ja niistä ensimmäinen vaihtoehto on, että 8 pienestä alle 20-paikkaisesta ympärivuorokautisen asumisen yksiköstä luovutaan. Sitten on 2 heikkokuntoista yksikköä, jotka kuitenkin tulee korvata, koska muutoin tuo 7% tavoitekattavuus ei täyty. Ja että me joudutaan tukeutumaan 3-4 uuteen ostopalveluyksikköön, kun puhutaan koko Keski-Suomen alueesta. 7% tavoitekattavuus. Tässä Keurusseudulla tämä vaihtoehto ei sinänsä merkitse. Täällä ei näitä alle 20-paikkaisia yksikköjä ole ja tuota, täällä sinänsä Keuruu ja Petäjävesi, niin itse asiassa tuo palvelun peittävyys on ollut jo alle tuon 7% aiemminkin, joten täällä ei ole mahdollisuutta vähentää, vaan miettiä niitä mahdollisuuksia, miten sitten saadaan turvattua myös sille kasvavalle ikäihmisten määrälle. Ja esimerkiksi Keuruun osaltahan tässä turvaudutaan siihen, että Seiporanta on se tälläkin hetkellä hybridiyksikkö, jossa se ympärivuorokautisen palveluasumisen määrä tulee kasvamaan. Tässä on myös vaihtoehto 2, jossa sitten vielä 2 pientä alle 20-paikkaista ympärivuorokautisen asumisen yksikköä Keski-Suomessa lakkautettaisiin, mutta tämän myötä 2 kuntaan ei jäisi sitten tätä omaa asumisen yksikköä. Ja nämä olisi silloin Luhanka ja Kivijärvi. Mennään sitten ikääntyneiden päivätoimintaan. Ja täällä on myös aluevaltuuston asettama järjestämisen linjaus, joka kuuluu, että hyvinvointialueen ikääntyneiden päivätoiminta järjestetään varhaisen tuen palveluna eritasoisena päivätoimintana palvelutarpeen mukaisesti. Varhaisen tuen ikääntyneiden päivätoimintaa laajennetaan hyvinvointialueen eri osiin siten, että palveluverkko on tarpeenmukaisesti kattava. Ikääntyneen väestön hyvinvoinnin, terveyden ja toimintakyvyn edistämiseksi luodaan yhteistyömalli kuntien ja paikallisten muiden toimijoiden kanssa. Toiminta on ennaltaehkäisevää, virikkeellistä, omatoimisuutta ja toimintakykyä tukevaa sekä sosiaalisia suhteita ylläpitävää. Ja ikääntyneiden päivätoiminnassa se sisältää se käsite hyvinkin erilaisia palveluita. Puhutaan kuntouttavasta päivätoiminnasta, joka on suunnattu erityisesti ikääntyneille, jotka ovat menettäneet toimintakykyään tai joilla on korkea riski menettää toimintakykyään. Ja tämä palvelu nimenomaan on tavoitteellista kuntoutusta, joka sisältää liikuntaa, kuntosaliharjoittelua, ulkoilua, erilaisia toimintatuokioita.
on omaishoidon päivätoiminta, eli tuetaan omaishoitajien jaksamista siten, että hoidettavilla on omaa päivätoimintaa. Päivätoiminnasta myös tuetaan omaishoitajia heidän koteihinsa. Etäpäivätoimintaa, seniori hyvinvointineuvola, joka on täällä Keurusseudullakin nyt hyvin päässyt jo alkuun. Tämä on laajenemassa koko Keski-Suomeen, mutta se on vielä kehittymässä olevaa palvelua. Tämä seniori hyvinvointineuvola sisältää ikääntyneille kohdennettuja hyvinvointitarkastuksia ja sitten hyvinvointineuvola jalkautuu hyvinkin erilaisiin tilaisuuksiin, niin kuin täällä Keurusseudulla siitä on esimerkkejä. Sitten on vielä tämä seniorikeskusmalli, jossa tämmöisen perhekeskusmallin mukaisesti kehitetään matalan kynnyksen kohtaamispaikkoja ikääntyneille. Tehdään se hyvinvointialueen, kuntien, seurakuntien, järjestöjen ja muiden toimijoiden yhteistyönä. Ja tällekin on kasvava tarve totta kai, ja sen myötä näissä meidän vaihtoehdossa onkin lähdetty siitä, että tämä on semmoinen laajeneva toiminta. Ei esitetä supistuksia, vaan näitä kuntouttavan päivätoiminnan yksikköjä, jotka edellyttää, että siellä on kuntosali käytössä, siellä on peseytymistila olemassa. Ja että siellä pystytään toteuttamaan sitä tavoitteellista kuntoutusta, niin näitä on Keski-Suomessa tavoitteena olla 18 tämmöistä toimipistettä, ja niistä yksi Keurulla, yksi Petäjävedellä. Sen lisäksi kaikissa kunnissa tulee olemaan tämä seniorikeskus, eli nykyisiä päivätoiminnan tiloja, mitä hyvinvointialueelle on siirtynyt, hyödynnetään tässä. Ja esimerkiksi Multialla jatkuisi tämmöinen seniorikeskusmallinen päivätoiminta. Ja vaihtoehdossa kaksi näitä olisi sitten näitä kuntouttavan päivätoiminnan mahdollisuuksia sitten 20 toimipisteessä. Tämmöiset oli minun terveiset tähän tilaisuuteen. Kiitos. Tervehdys. Minä olen vastuualueen johtaja Juha Paloneva ja kerron, mitä sairaalapalveluissa on suunniteltu palveluita muutettavaksi. Ja tosiaan hyvinvointialueen aluevaltuustohan on linjannut ne tietyt palveluiden uudistamisen periaatteet, ja me viranhaltijat sitten olemme muodostaneet erilaisia vaihtoehtoja siihen, että miten nämä linjaukset voitaisiin käytännössä toteuttaa, ja olemme valmistelleet sitten tietyt pohjaesitykset, jotka nyt sitten minun osaltani koskee erikoissairaanhoitoa, päivystystä ja sitten alueellista osastotoimintaa, eli terveyskeskussairaaloiden vuodeosastoja. Ja aloitetaan tuosta erikoissairaanhoidosta, eli sairaalapalveluiden vastuualueeseenhan kuuluu nämä erikoissairaanhoidon palvelut sairaalan ovassa, eli yhteispäivystys, vastaanottopalvelut, vuodeosastopalvelut, teho- ja valvontahoito, leikkaustoiminta, synnytykset, kuntoutus ja niiden vaatimat diagnostiset ja kliiniset tukipalvelut. Näihin palveluihinhan hoitoon pääsy tapahtuu joko lähetteellä tai sitten akuutissa sairaustilanteessa sitten yhteispäivystyksen kautta. Ja lisäksi tosiaan vastuualueeseen kuuluu nämä alueellisen osastoiminnan sairaansijat, jotka sijaitsevat sitten sote-keskusten yhteydessä. Ja tosiaan nämä tavoitteet, mitä meillä tuohon palveluverkon uudistamiselle on niin tässä ehkä nyt kolme tämmöistä yleislinjausta, eli erikoissairaanhoidon kivijalkapalvelut ja päivystys keskitetään. Päivystyksen keskittäminen mahdollistaa yhdenvertaiset ja kustannustehokkaat palvelut hyvinvointialueen asukkaille. No sitten puhutaan integroiduista erikoissairaanhoidon palveluista, jotka tukee perustason palveluita ja vähentää erikoissairaanhoidon kivijalkapalveluiden kysyntää. Ja näillä integroidulla palveluilla tarkoitetaan siis perusterveydenhuollon tämmöisiin osaamiskeskuksiin tuotettavia erikoissairaanhoidon palveluita. Eli tavallaan hälvennetään sitä
perusterveydenhuollon ja erikoissairaanhoidon rajapintaa. Ja yhtenä tavoitteena on myös lisätä sitten digitaalisia palveluita. Kuvaan niitä tuossa sitten hetken päästä. Ja nyt sitten, mitä esitämme erikoissairaanhoidon uudistamiseksi, niin kivijalkatoiminnot keskitetään yhteen toimipisteeseen, eli sairaalanovaan. Ja tämähän koskee nyt siis ensisijaisesti tuota Jokilaakson sairaalaa Jämsässä. Ja sitten kun tämän Jämsän terveysosakeyhtiön ja hyvinvointialueen välinen sopimus päättyy elokuussa 2025, niin Jämsän erikoissairaanhoito siis siirtyy sairaalanovaan. Ja Jämsässä on myös tällä hetkellä poikkeusluvalla toimiva ympärivuorokautinen yhteispäivystys. Tarkoituksemme on, että jatkossa tämä päivystys keskitetään yöajan osalta sitten sairaalanovaan, eli hyvinvointialueella on yksi ainoa yöaikainen päivystyspiste, josta kaikki tarvittavat akuuttipalvelut saadaan. Ja vastaavasti Jämsän päivystys korvataan kattavilla kiirevastaanottopalveluilla, joita Jari Raudasoja tuossa äsken juuri esitteli. Jämsään kuitenkin sairaalatoimintoja on tarkoitus jäädä, eli nämä Jämsän sairaan sijat siirtyvät osaksi alueellista osastotoimintaa. No, sitten puhutaan niistä integroiduista palveluista, eli erikoissairaanhoidon ja perustason raja-aitoja madalletaan tuottamalla näitä integroituja erikoissairaanhoidon palveluita sairaus- ja potilasryhmäkohtaisissa osaamiskeskuksissa, kuten diabeteskeskuksessa ja geriatrisessa keskuksessa. Lisäksi hyvinvointialuehan on tuottanut jalkautuvia erikoissairaanhoidon palveluita, eli sairaanhoidon lääkärit ovat käyneet useilla sote-asemilla pitämässä vastaanottopalveluita, ja tätä toimintaa on tarkoitus jatkaa, ja toivon mukaan pystymme sitä myös lisäämään. Digitaalisia hoitopolkuja, niiden käyttöä myös laajennetaan, ja tässä tapauksessa tarkoitetaan sellaisia hoitopolkuja, joissa potilas on jo erikoissairaanhoidon palveluissa tai menossa sinne, ja nämä hoitopolut ylittävät tuon perusterveydenhuollon ja erikoissairaanhoidon rajapinnan, ja nämä digitaalisilla hoitopoluilla, joko mobiililaitteen tai sitten tietokoneen kautta, sitten potilailla on mahdollisuus saada paljon koottua lisätietoa siitä, että mitä on tarkoitus tehdä ja millä periaatteella ja mihin ottaa yhteyttä, ja tämä sitten osaltaan myös sitten jatkuu sieltä erikoissairaanhoidosta takaisin sinne perusterveydenhuoltoon sitten, kun se erikoissairaanhoidon hoito on toteutettu. Eli nämä on vähän tämmöisiä laajempia palveluita, ja varsin moni potilas näissä, esimerkiksi tekonivelleikkauksen tiimoilta, onkin näissä poluissa jo mukana, mutta tarkoituksemme on siis laajentaa näitä, että yhä useampi olisi kattavammin näissä tukipalveluissa sitten mukana. No, sitten siirrymme alueelliseen osastotoimintaan, eli alueellinen osastotoiminta tuottaa perustason akuuttia sairaalahoitoa ja kuntoutusta eri puolilla Keski-Suomea 12 toimipisteessä, ja näissä 12 on mukana Jämsä. Ja osastoja on yhteensä 16 plus Jämsän osastot. Teoriassa meillä on käytössä 409, teoriassa meillä on 494 sairaansijaa hyvinvointialueella, mutta auki näistä paikoista on viime aikoina pidetty 430, ja tuo hoitohenkilöstöstä oleva pula on siinä yksi se niistä määräävistä tekijöistä, mutta tuo määrä tuntuu kuitenkin varsin hyvin vastaavan hyvinvointialueen palvelutarpeeseen, eli meillä kuitenkin niitä paikkoja on aika lailla jokseenkin riittävästi. No sitten potilaat on tarkoitus jatkossakin sijoittaa lähelle asuinpaikkaansa, mikäli sitten vaan sen hoidon toteuttamisen ja ylipäänsä sen osaston profiilin ja vapaana olevien paikkojen perusteella on mahdollista. Mutta kaikki hyvinvointialueen paikat ovat kaikille kuitenkin sikäli käytettävissä. No, lisäksihän me tuotetaan näitä kotisairaalapalveluita. Kotisairaalahan toimii Jyväskylässä, Jämsässä, Saarijärvellä, Joutsassa, täällä Keuruulla ja sitten myös Laukaa Äänekoski ja Pihtipudas Viitasaari akselilla on sitten myös näitä kotisairaalan palveluita.
Ja sitten päästään tuohon alueellisen ostoiminnan kehittämisen tavoitteena. Järjestämisen linjauksissahan on se, että alueellisen osastoiminnan yksiköistä osa profiloituu tiettyihin potilasryhmiin. Ja näitä ovat esimerkiksi erityistason palliatiivinen ja saattohoito, haastavien päihdepotilaiden ja mielenterveyspotilaiden hoito, neurologisten potilaiden kuntoutus ja suunnitelmissa on myös ortopedisten potilaiden, kuten lonkkamurtumapotilaiden kuntoutusosasto. Ja yhtenä palveluiden kehittämisen tavoitteena on myös sitten näiden osastojen toimintavarmuuden lisääminen koskien henkilöstön riittämistä ja sitten osaamisprofiilia. No, tässä näiden suunnitelmien pohjana on ollut sitten ennusteet siitä, että miten alueen väestö tulee kokonsa ja alueellisen sijainnin puolesta sitten keskittymään, ja sitten on huomioitu myös se, että yli 75-vuotiaiden lukumäärä tai suhteellinen osuus tulee kasvamaan ja väestö keskittyy ennusteiden mukaan Jyväskylä-Muurame-alueelle. Ja sitten näissä tehdyissä esityksissä on myös huomioitu yksiköiden toimintavarmuus. Tosiaan sitten henkilöstön saatavuus ja muita tekijöitä, useita erilaisia osatekijöitä, jotka sitten vaikuttavat siihen, että mitä näiden esitysten pohjana on. Ja sitten tässä viimeisellä dialla sitten on se suunnitelma esitetty, joka näkyy varmaankin nyt sitten siellä ainakin linjoilla, ja tosiaan jos mobiililaitteen kautta seuraatte, niin tulee varmaan pienellä viiveellä sinne teille näkyville, mutta nyt kun niitä on 12 eri toimipistettä, tavoitteena on jatkossa järjestää alueellista osastotoimintaa noin 9 tai 10 sote-asemalla, ja olennaista on se, että kun nyt näitä paikkoja on käytössä noin 430, niin molemmissa vaihtoehdoissa, vaihtoehto 1 ja vaihtoehto 2, tuo sairaansijamäärä nousisi hieman tuonne 440 sairaansijamäärään. Ja tosiaan se vaihtoehto 1 on se, jossa Joutsan ja Pihtiputaan vuoden osastot suljetaan. Vaihtoehdossa 2 näiden lisäksi myös Saarijärven ja Karstulan vuodeosastot suljettaisiin ja Jyväskylään palvelutarpeen ennusteiden perusteella perustettaisiin uusi toimipiste. Keuruun osaston paikkamäärä on tällä hetkellä 26 ja se säilyisi samana sekä vaihtoehto 1 että 2. Ja kun linjoilla on myös laukaalaisia, niin sama koskee Laukaata, eli tällä hetkellä paikkoja on 22 ja molemmissa esitetyissä vaihtoehdoissa niiden määrä säilyisi 22. Pyydän, että otatte aktiivisesti kantaa näihin tehtyihin esityksiin ja siellä lausuntomateriaalissa alueellinen osastotoiminta alkaa sivulta 90 ja sitten erikoissairaanhoidon osuus alkaa sivulta 203. Kiitoksia. Iltaa munkin puolesta. On vastuualueen johtaja Päivi Kalilainen sekä lapset, nuoret, perheet palveluista. Valitettavasti ääni on vähän matala nyt. Mutta kerron teille nyt tästä palveluverkkoesityksestä nimenomaan näiden palveluiden osalta. Ja siinä materiaalissa on myös hyvin laaja kuvaus meidän palveluista. Mutta taustaksi sanoisin sen, että me on tehty tätä palveluverkkovalmistelua oikeastaan sillä periaatteella, että mahdollisimman yhdenvertaiset palvelut olisi edelleenkin mahdollisia Keski-Suomessa lapsiperheille ja nuorille.
Ja toki on ohjannut tätä työtä se realismi, että meillä on edelleen työvoiman saatavuusvaikeuksia, erityisesti siinä sosiaalityössä ja noissa psykologeissa tällä hetkellä. Mutta on jouduttu myös huomioimaan nämä alueelliset väestöerot, että aika paljon on kuitenkin sitä, mitä Juhakin mainitsi, että on keskittymää tuohon Jyvässeudulle ja Muuramen näissä lapsiperhepalveluissa myös. Mutta on osa palveluja, mitä halutaan kasvattaa, nimenomaan näitä niin kuin matalan kynnyksen lapsiperhepalveluja sekä sitten lähipalveluina tuota neuvolatoimintaa. Ja osa palveluista sitten lähdetään keskittämään, ja ne on niitä vaativimpia palveluita, eli näitä lastensuojelun laitoshoitoa, sijais- ja jälkihuoltoa. Eli tämmöisen sanoisin niin kuin isoksi kuvaksi tässä esityksessä. Ja järjestämisen linjaukset on ottanut kantaa ja ohjeistanut meitä erityisesti tämän perhekeskuksen mallin vaihtoehtojen suhteen. Ja siinä on tällä hetkellä se nykytilanne sen kaltainen koko maakunnassa, että on 12 perhekeskusta ja pyritään vaihtoehdossa 17 perhekeskukseen ja vaihtoehdossa 21 perhekeskukseen. Ja perhekeskushan on, te varmaan tunnette keuruulaista ja laukaalaista aika hyvin tämän perhekeskustoiminnan, täällä on todella toimiva tuo Seipon tila. Eli perhekeskus pyrkii huomioimaan hyvin matalalla kynnyksellä ja varhain ne perheiden tarpeet. Ja erityisesti ehkä niin kuin pienten lasten perheitä on auttanut. Ja tämä toiminta tullaan niin kuin jatkamaan ja edistämään myös tällä alueella, kuten myös siellä Laukaan hypen toiminnassa. Ja perhekeskus toimii myös sähköisenä tällä hetkellä jo todellakin mallikkaasti, että paljon sähköisiä yhteydenottoja sinne meidän oma KSN sähköisiin palveluihin. Ja samoin liikkuva toiminta on osa perhekeskustoimintaa tämän fyysisen toimitilan lisäksi. Mutta lapsiperhepalveluitahan on toki paljon muitakin, tunnistatte hyvin sen. Tuo neuvola on varmaan tuttu palvelu ja neuvolat pyritään säilyttämään lähipalveluna. Osittain se voi olla liittyen nyt noihin sote-keskuksen ratkaisuihin toteutuvaan sitten perhekeskuksissa tai muissa meidän soteen tiloissa tai muissa kunnan tiloissa. Että tähän etsitään niitä ratkaisuja. Toki ne ratkaisut pitää olla sitten terveydenhuollon tilojen vaatimukset täyttäviä. No, sitten puhun noista lyhyesti vielä noista muista lapsiperhepalveluista. Opiskeluhuollon palveluilla tarkoitetaan sitä kouluterveydenhuoltoa, opiskeluterveydenhuoltoa, kuraattori- ja koulupsykologia. Nämä palvelut tulee edelleenkin ihan lainsäädännönkin kautta, tulee toteutua siellä oppilaitosten läheisyydessä, oppilaitoksissa ja saavutettavina näille opiskelijoille ja myös sille koulun yhteisölle. Ja tuo opiskeluhuoltohan on sitä vahvaa kunnan kanssa yhteistyössä tehtävää toimintaa. Sitten meillä on palvelukokonaisuus, mikä tarkoittaa näitä sosiaalihuollollisia palveluja sekä lastensuojelua. Nämä palvelut tulee toteutumaan lähipalveluna tämän sosiaalihuollollisen sosiaalityön osalta. Perhetyö, kotipalvelu, tunnistatte näitä palveluja. Lastensuojelua osittain keskitetään, niin kuin tuossa sanoinkin, mutta lastensuojelu toteutuu myös palveluna niin kuin kotiin vietävänä ja liikkuvana palveluna. Meillä on kunnissa sitten näitä tapaamistiloja. Sosiaalihuollollisena palveluna voin mainita tuon lastenvalvojapalvelu, mitä on tällä alueella sitten toteutettu ihan sivuvastaanottotoimintana, niin kuin siellä Laukaan päässäkin. Sitten on tämä uusi palvelu, sanon uusi palvelu, kun viime vuonna aloitettiin sitten laajasti lasten ja nuorten mielenterveyspalveluja perustasolla. Keuruulle on muodostunut tämmöinen monialainen tiimi, se on hyvin otettu käyttöön, se on hyvin niin kuin palvelu nimenomaan nuoria myös. Ja tämä säilyy nyt lähipalveluna, että meillä on nämä lasten ja nuorten mielenterveystiimit ja niihin liittyvä myös perheneuvolatoiminta nyt edelleen jatkumassa. Ja sitten tainnut oikeastaan muuta tässä kohdassa nyt ottaakaan esiin, että siellä materiaalissa näkyy kyllä hyvin se meidän aikajana, miten nämä on ajateltu toteuttaa sinne vuoteen 30. Kiitoksia. Kiitos Jari Raudasoja, Tuija Koivisto, Juha Paloneva ja Päivi Kalilainen. Siirrytään pikkuhiljaa paikalliseen ääneen, eli kuullaan teitä, mutta ennen kuin päästetään salissa teidät mikrofoni ääneen ja luetaan saapuneita tekstiviestejä, päästetään päivin jälkeen sujuvasti meidän nuoret ääneen, eli nuorisovaltuutetuilla on meille asiaa. Olkaa hyvä.
Tulkaa tänne vaan. Saatte tulla pönttöön tai olla siinä. Mä voin antaa tämän mikrofoni. Moikka. Mä oon Keuruun nuorisovaltuuston puheenjohtaja Oona Ruotsalainen. Ja meiltä pyydettiin jonkinnäköistä puheenvuoroa tänne, mutta me ajateltiin toteuttaa se sillain, että meillä on kysymyksiä, mihin me haluttaisiin vastaus. Me ollaan nämä yhdessä nuvalaisten kanssa mietitty ja poimittu sieltä ne meidän mielestä tärkeimmät. Me varmaan aloitetaan. Koulupsykologeista on ollut pulaa. Miten ajattelitte hoitaa koulupsykologipalvelut hyvinvointialueella? Niin, meidän omista koulupsykologeista on pulaa, mutta esimerkiksi tällä Keuruun alueella meillä on kyllä niin kuin omiakin. Ja sen lisäksi on sitten tuettu sitä omaa toimintaa ostopalveluilla. Meillä on nyt ostopalvelusopimus, mutta tiedän kyllä sen, että on kovasti tarvittu palvelu ja yritetään myös paikkoa sit sillä kuraattoritoiminnalla sekä näillä sairaanhoitajapalveluilla, jos ei saada aina psykologia. Sitten meillä on tällainen, että Vilma on nuorille luonteva tapa yhteydenpitoon ammattilaisten kanssa. Miksi kaikilla hyvinvointialueen koulua koskevilla työntekijöillä ei ole Vilma-tunnuksia? Esimerkiksi koulukuraattorilla on, mutta ei psykiatrisella sairaanhoitajalla. Joo, ihan tuttu kysymys, että me ei olla kaikille saatu, että siinä on vähän sellaista niin kuin niiden käyttöoikeuksien suhteen, ja Vilmahan on sen kaltainen palvelu, että se pitää olla myös hyvin tietoturvallinen, että siinä ei saa käsitellä mitään sitä henkilökohtaista asiaa, niin nämä pitää tarkkaan miettiä, nämä käyttöoikeudet. Saako esittää tähän lisäkysymys? Ole hyvä. Kun miettii vaikka, että meillä on tuolla noita, no just vaikka se psykiatrinen sairaanhoitaja, niin mieti, kuin helppo sen on laittaa sulle Vilmassa se, että se eka katsoo sun lukkarin, että milloin sulla on vapaata, tai semmoinen niin kuin vaikka liikuntatunti, että sieltä voisi olla pois, että milloin olisi niin kuin se aika, kun nyt sen pitää vaan sillä lailla heittää ihan summa summarum, että milloin se voisi olla, ja sitten se ei onnistukaan. Joo, mä sanon ihan lyhyesti, kun tämä ei ole ihan niin kuin selkeä asia, niin tuollaisella kansallisellakaan tasolla, mutta sen Vilman kautta ei saisi koskaan paljastua asiakkuus. Ja se psykiatrisen sairaanhoitajan asiakkuus on sellainen terveydenhuollon asiakkuus, mikä ei saisi paljastua siinä Vilman niin kuin järjestelmässä. Myös lääkäreistä on ollut suuri pula. Miten aiotte turvata lääkäripalvelut? Ankaria rekrytointitoimia koko ajan tehdään ja tällä hetkellä tilanne on sanotaanko kohtalainen verrattuna siihen, mikä se on tässä aiemmin ollut, että pyritään tekemään niitä työolosuhteita sillä lailla, että Keuruu olisi edelleen houkutteleva paikka myös lääkärille, ja tällä hetkellä näyttää, että me ollaan nyt saatu taas vaihteeksi myös Keurulle ylilääkäri, että meillä on myös lääkärijohtaja löytyy paikalta. Toivotaan, että tämä lisäisi vetovoimaa. Kiitos. Mites toi koululääkäriasia, kun Keuruulla ei tällä hetkellä esimerkiksi ole ollenkaan omaa koululääkäriä. Ja se, että se on hoidettu ilmeisesti ostopalveluna, mutta se, että se on, olisiko 3 kertaa puolessa vuodessa. Ja nyt esimerkiksi sellaiset asiat, mitkä pitäisi sille lääkärille niin kuin muidenkin saada, niin ne sitten ei ole aikaa niille, ja silti sanotaan, niin kuin, sitten kun vaikka terveyskeskuslääkärille sanotaan jotain, tai niin kuin yritetään saada sinne yhteys, niin sitten sanotaan, että sä kuulut koululääkärin niin kuin piiriin, kouluterveydenhuollon piiriin, että hoida sieltä. Tärkeän asian nostit sen, että, ja tämä on juuri sitä osa sitä ongelmaa, että kun puolet lääkäreistä puuttuu, että miten jaat sen reilusti ja tasapuolisesti kaikille saataville. Täällähän on hienosti otettu käyttöön myös tämä
kaikissa niissä asioissa, jonka voi hoitaa joku muu kuin lääkäri, niin sitten näitä ammattilaisia löytyy, niin kuin just nämä psykiatriset sairaanhoitajat ja muut. Mutta kaikkea lääkärin palvelua ei voi valelääkärinä tehdä, että kyllä sitä lääkärikin tarvitaan. Mutta vien terveisiä tuonne, että nuorisovaltuutetuilta, että enemmän kaivattaisiin sitä lääkäriä paikalle. Kiitos. Miten turvaatte haapamäkeläisten terveydenhoitopalvelut ja tuleeko Haapamäelle lisää liikkuvia palveluita? Että esimerkiksi jos sieltä vaikka lopetetaan niin kuin hammaslääkäri siitä koulualakerrasta, niin miten se asia sitten hoidetaan? Haapamäen koululla on tällä hetkellä toimiva suun terveydenhuollon yksikkö, joka on erillään niistä tiloissa, missä siellä tavallaan on niitä tyhjänä huoneina, niitä niin sanottuja sote-aseman tai terveyskeskuksen tiloja. Niiden suhteen ei ole tällä hetkellä mitään suunnitelmia, että ne lähtisivät sieltä pois, koska ei Keurulla ole sille hammashoitohuoneelle tällä hetkellä edes tilaakaan, että näyttää jatkuvan Keurulla tämän suun terveydenhuollon tilanne, että näin varmistin tuolta suun terveydenhuollon palvelujohtajalta tänä aamupäivällä, kun kysyin, että miltä se näyttää Keurulla. Että jos joku kysyy, niin osaisi vastata, niin arvasin kysymyksen tästä asiasta. Kouluterveydenhoitajahan pitää vastaanottoa koululla, niin kuin se lähipalveluna kuuluu ollakin. Muut neuvolapalveluthan on ollut keskitetysti Keuralla jo pitemmän aikaa sieltä Haapamäeltäkin. Kiitos. Siinä oli meidän kaikki kysymykset. Kiitos. Kiitoksia meidän nuoret ja sitten pyydän meidän valmistelijoita tuohon eturivin piinapenkkiin ja avataan keskustelu täällä salissa ja otetaan muutamia tekstiviestejä. Vietkö Päivi teille mikrofonin siitä? Tuolla nurkassa oli herra ensiksi. Ilari Kotimäki, Pihlevesi, kuuluu tähän. Kai se kuuluu. Johtaja Jan Toiletille kysymys. Me täällä Keululla emme ole tyytyväisiä. Mä luulen, että Keski-Suomen kunnissakaan ei ole tyytyväisiä. Onko hyvinvointialue tyytyväinen? Me ollaan tässä uudistuksen portailla menossa eteenpäin palveluverkon osalta ja tiedostetaan tietysti tämä haasteen tilanne. Eurot on kortilla, henkilökunta on kortilla ja näillä pelimerkeillä meidän pitää sitten tulla toimeen ja pyrkiä mahdollisimman parhaimmalla tavalla sitten orkesteroimaan tämä toiminta täällä. Tämä ymmärrän kyllä huolenaiheen, että tyytyväisyys ei ole kovin korkealla tällä hetkellä. Pelimerkeistä naapurissa Pirkanmaalla laskettiin palkkoja. Sieltä löytyi 47 hyvinvointialueen palkallista, jonka palkka oli vähintään 14 000 euroa kuukaudessa. No nyt mä kysyn johtajat Toiletilta, kuinka paljon Keski-Suomen hyvinvointialueella on sellaisia palkallisia, jonka palkka on yli 10 000 euroa. Tuohon jos mennään vielä pienen askeleen taaksepäin tuossa, kun puhutaan niin kuin johtajista, että paljonko on paljon, niin meillä oli semmoinen vajaa 70 johtaja tittelillä olevaa henkilöä, ja tässä matkan aikana niin tämä luku on pienentynyt. Meillä puhutaan reilusta 40 johtajatitteillä olevaa henkilöä. Eli siinä on tapahtunut jonkin verran vähennystä. Ehkä pienempänä ylösnostan toisin myös senkin, että muun muassa meidän toimivan johdon nämä kokouspalkkiot, nekin on otettu pois.
tekstiviestikysymyksen lähinnä Koiviston Tuijalle, eli kysymys kuuluu, että kotihoidon piirissä olevilta on yöhoito lopetettu. Onko totta vai tarua? Tarua. Kotihoito on 24/7 palvelu ja palvelutarpeen mukaisesti se tarjotaan käytännössä kaikkiin karttaruutuihin Keski-Suomen alueella. Sitten nappaa vielä toisen. Terveisiä Laukaasta, mihin unohtui Keuruun vammais- ja vanhusneuvoston edustajien puheenvuorot. Me aina välillä vähän vaihdellaan, eli täällä päästettiin nuoret ääneen ja Saarijärvellä oli vanhusneuvoston edustaja, eli yritetään tasapuolisesti kuulla kaikkia. Mutta Olli jatkaa salista sitten. Joo, Tuomas Heinonen Haapamäeltä ja minä ihmettelen tuota Haapamäen lakkauttamista, että missä kohtaa se säästö tulee, kun tuota, eikö ole halvempaa yhden lääkärin mennä Haapamäelle kuin 10 potilaan taksilla Keurulle. Ja kun siellä on valmiit tilat ja kouluterveydenhuolto, niin missä kohtaa se säästö tästä tulee? Mä en niin kuin ymmärrä. Insinöörimatematiikka ei siihen riitä. Ja sen verran Koivistolle tuossa vaan, ei kysymys, vaan toteaminen, että mä oon kohta 80-vuotias ukko ja ketään ei kiinnosta mun terveys tai hyvinvointi. Ei terveydenhoito eikä vanhustenhoito. Siellä Haapamäellä oli ainakin vielä viime lokakuussa olin hammaslääkärissä ja hyvin toimi. Ja siellä on valmiit tilat, että mä en oikein ymmärrä, mikä tässä on niin se säästö, missä kohtaa se tulee. No, Jari voisi vastata tästä, että Haapamäen suun terveydenhuollon tilathan ovat säilymässä siellä tämän hetken suunnitelmien mukaan. Ja nämä suun terveydenhuolto ei kuulu tähän sote-aseman ydintoimintoihin, niin kuin mä pahoittelin sitä, että on vaikea, kun terminologia on eri kuin mitä se tarkoittaa. Jos me puhutaan jostakin paikkakunnasta, että joku palvelu siirtyy tai sitä keskitetään, niin se ei tarkoita, että kaikki palvelu niin sanotusti loppuu, mikä on se yleistunnelma tai ensimmäinen arvaus, että näinkö tässä nyt kävi. Eli näin ei todellakaan ole kyseessä. Se, että Keurun lääkärivaje on aiheuttanut sen, että sitä lääkäriä tarvitaan siellä missä on ne kaikki muut ammattilaiset auttamaan niitä muita ammattilaisia niin, että kaikkien ei tarvitsisi käydä lääkärillä silloin, jos muu ammattilainen saa sen lääkärin vastauksen. Keurulla meillä ei ole niitä ammattilaisia muuta kuin se yksi terveydenhoitaja tai lääkäri paikalla, niin silloin se on tehokkaampaa sen lääkärin olla Keurulla kuin silloin Haapamäellä, jos meillä Keurulla sitten ne hoitajat, jotka ovat siinä puhelinjonoa hoitamassa, eivät saa lääkärin vastausta samalla lailla kuin paikalle. Että tämä on vähän monimutkainen yhtälö, mutta paremmalla resurssilla olisi kivempi lääkärin resurssia kyllä jakaa myös pienempiin pisteisiin, niin kuin ennen vanhaan pystyttiin. Anteeksi, mutta mikrofonin kautta ei kuulu etälähetykseen ilman mikrofonia. Joo, nopea kommentti. Minä en ymmärrä sitä, että siellä on valmiit tilat ja kouluterveydenhoito joka tapauksessa toimii siellä, niin miksi ei voi toimia mikään muukin terveydenhoito? Yritin sitä valottaa se, että siellä pitäisi olla silloin useampana päivänä viikossa sitä toimintaa, että siitä tavallaan saataisiin ne tehot irti, mitkä saadaan tällä hetkellä Keurulla. Hyvää iltaa, Emilia Koikkalainen. Muutama kysymys tai ensimmäinen tämmöinen positiivinen uutinen tuosta Wilman käytöstä. Tammikuussa Kuopiossa on jo otettu käyttöön tähän viestintään Wilma uudelleen. Eli sieltä kyllä löytyy tarvittava rajapinta jo siihen, että se voidaan jatkaa opiskelijoiden kanssa, mutta siellähän ei ole ajanvarauksiahan ei. Sitten siellä ei tarvitse terveystietoja jakaa vielä siinä vaiheessa, mutta se yhteydenpito sujuu kyllä. Ja sitten ehkä siitä skenaariosta nyt tässä palveluverkkoon liittyen, koska tässä on puhuttu aikajänteenä, niin kysymys siitä, että onko tässä nyt sitten hyvinvointialue laskenut sitä vaikutuksia ja euroja, että kun se päivä koittaa, jolloin Kela-kuljetukset tulevat hyvinvointialueen vastuulle, niin tämä iloinen rallatteluhan ei varmasti tule jatkumaan, koska ne on samojen veronmaksajien taskuista, jotka tulee, vaikka ei niitä nyt tarvitse maksaa. M-
mutta se, että mikä se on se näkymä, koska jos nyt puhutaan kustannuksista 20-30 vuoteen asti tai 20-40 vuoteen asti, niin sinne asti, jos lasketaan, niin sittenhän tämmöinen skenaario pitäisi varmaan ottaa myös huomioon. Siitä kysymys, ja sitten toinen kysymys siitä, että millä tavoin sitä vaikuttavuutta nyt sitten tullaan arvioimaan, kun täällä muun muassa nousi esiin se, että tässä perusterveydenhuollon keisseissä, että esimerkiksi sitten sillä samalla käynnillä, kun täältä nyt pitää lähteä sitten Jyväskylään vaikkapa ajaa, niin sitten sä samalla kerralla sitten ne kaikki hoituu putkessa, koska vaikkapa lapsen vieminen neuvolaan tarkastukseen, sen jälkeen hänen vieminensä puheterapeutille tarkastukseen ja sen jälkeen hänen vientinsä fysioterapiaan tarkastukselle, niin sehän ei ole täällä haitannut, jos se ei ole, kun se ei ole kuin vartin ajomatka. Mutta jos näitä ajetaan 2 tuntia niin kuin per keissi sitä varten, että ollaan 20 minuuttia siellä vastaanotolla, niin sitten puhutaankin jo ihan niin kuin toisenlaista vaikuttavuudesta tai siitä, että mitä se tarkoittaa arjessa. Niin siihen kysymys, että millä tavoin sitä aiotaan nyt niitä prosesseja parantaa ja varmistaa se, että sitten sillä samalla käynnillä hoituvat nämä kaikki asiantuntijakäynnit. Ja sitten ihan sellainen käytännönläheinen kysymys, että koska 3-vuotias pääsee Keuruulla neuvolaan? Kiitos. No niin, kiitos Emilialle. Mä voin ottaa sen taksikyytiasia ja sitten sieltä varmaan muut jatkaa. Siinä materiaalissa on se semmoinen kokonaiskuva Keski-Suomen erilaisista Kela-kyytikorvauksista ihan juuri siitä näkökulmasta, että nähdään sitä mittakaavaa, mitä se on. Ja siitä se tosiaan se kokonaispotti on se 20 miljoonaa, ja sitten jos taksien osuutta, niin se menee siihen 10 miljoonaan suurin piirtein. Ja se on niin kuin tältä osin toki tunnistettu, että näitä matkoja kun... Ja jos lisääntyy sitten yksittäiselle asiakkaalle, että tietysti Kela-kyyti on tietyillä kriteereillä tarjottavaa kyytiä sitten myös, että se ei ihan kaikissa niin kuin liikkeissä niin sanotusti mene Kela-kyydiksi. Mutta että tämä palaute on tullut jo monesta kanavasta ja varmaan lausunnoissakin on, ja tarkoitus on sitten siihen tarkentaa vielä seuraaviin versioihin sitten pikkusen sitä ennustetta, että miltä se näyttää niillä tiedoilla, mitä on. Kelaltahan saa nykyään hyvin ihan kuntakohtaisesti ja tietysti hyvinvointialuekohtaisesti sitten sitä dataa, ja pystytään kyllä sitä sitten myös tarvittaessa jatkossa seuraamaan. Mutta se on totta, että on hyvä huomio, jos se näkökulma siitä rahoituksesta kaiken kaikkiaan. Lisäksi on toki käyty sitten muutakin liikkumista, tietysti pelkällä Kela-kyydillä, että on sitten julkista liikennettä, sekä ei Keski-Suomessa mikään kauhean niin kuin saavutettava ole, eli ei ihan kaikkialle pääse sillä linja-autolla, ja sitten on myös niistä muista taksikyydeistä keskusteltu, ja kyllä sitä semmoista niin kuin eri kuntien alueella vähän podetaan huonoutta niiden taksien saatavuuden suhteen, että kaiken kaikkiaan tämä liikkuminen meillä täällä Keski-Suomessa on kyllä tuossa niin kuin materiaalissa yritystä kuvata ja tunnistettu niin kuin niitä haasteita sitten, että jos ei oma auto ole, niin ei välttämättä kovin helposti liikkeelle pääse. Mut Jari varmaan jatkaa sitten sitä prosessista ja mitä se Tuija kertoo. Eikö sitten olikin toi Päivin neuvola? No sen verran sitä prosessista, että nyt puhuttiin Jyväskylästä ja ainoastaan se kiire, se iltakiire ja viikonloppukiire vastaanotto olisi näissä esityksissä menossa Jyväskylään, ja sekin suurelta osilta resurssisyistä. Meillähän on se päiväkiire vastaanoton parantamisprosessia niin kuin jo nyt käyty läpi. Meillä mielenterveys- ja päihdepotilaat, heillä on walk-in-palvelu täällä joka arkipäivä. Ja tällä hetkellä mielenterveys- ja päihdepotilas saa keskimäärin alle tunnissa psykiatrisen sairaanhoitajan yhteydenoton, kun ilmoittautuu tänne linjalle. Myös kuntoutusasioissa on 8.1. alkaen. Myös meidän fysioterapeutit on tullut sinne etulinjaan, eli ne tukevat sitä moniammatillista tiimitoimintaa niin siellä päiväarkivastaanotolla kuin sitten myös sitten päiväkiirevastaanotolla. Siellä todennäköisimmin on suurempi mahdollisuus saada se useamman ammattilaisen apu samalla kertaa silloin, kun me puhutaan virka-aikaista toiminnasta. Ja sen takia me yritetään saada sitä virka-aikaista toimintaa niin kuin tuettua sillä. Ja me ei pystytä sitä tukemaan, jos me tästä jo lähtökohtaisesti puutteellisesta resurssista laitetaan ne ihmiset kiertämään yksittäin tuolla maakunnassa. Kyllä neuvolaan on 3-vuotiaan
että me noudatetaan hyvinkin tarkkaan näitä THL:n ohjeistuksia neuvolakäyntien suhteen ja vieläpä päästävä aika lailla samaan aikaan, kun täyttää sen 3 vuotta. Että mä voin viedä tästä viestiä, että jos siinä on ollut ongelmia. Tekstiviestillä tullut kommentti, että hoitajat eivät aio lähteä raskaaseen 3-vuorotyöhön 10 kilometrien päähän. Työpäivä pitenee kohtuuttomaksi. Useampi hoitaja jo tähyilee muita töitä. Keuruun vanhusneuvosto on vastannut Laukaalle, että vaikka he eivät ole puheenvuoroa pitämässä, niin Kärppänä seurataan linjoilla keskustelua. Ja sitten on Koiviston Tuijalle pari samantapaista kysymystä, eli kuka koordinoi seniorikeskusta, kunta vai hyvinvointialue? No kyllä tässä palveluverkkosuunnitelmassa lähdetään siitä, että se niin sanottu fasilitointi tulisi hyvinvointialueelle. Ja tällä hetkellä me jo sitä seniorikeskusmallia kyllä on viety yhteistyössä kuntien kanssa hyvinkin monella alueella eteenpäin. Eli kyllä me ollaan oltu siinä asialla. Mutta tämä on tiivistä yhteistyötä kuntien kanssa. Ja nimenomaan se tavoite on se, että kunnillahan on edelleen säilynyt se hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen tehtävä yhtä lailla. Se on yhteinen tehtävä hyvinvointialueen kanssa ja sen takia ne foorumit, ne tilat, paikat, missä sitä hyvinvointia ja terveyttä edistetään, niin seniorikeskuksessa se ikääntyneiden osalta sitten yhdistyy. No niin, kiitoksia. Olen Harri Oksanen ja olen 3. kertaa kuuntelemassa tällä tilaisuutta. Ja hieman skeptisesti nyt suhtaudun tähän digitaaliseen loikkaan, mitä te olette tekemässä. Nimittäin ensimmäinen tilaisuus oli, missä oli lautakunnatkin paikalla, niin siellä tuli esteellisyyskysymykset vastaan. Emme saaneet esittää kysymyksiä. No niin. Viime viikolla oli maakuntahallituksen ja hyvinvointialueen hallituksen yhteiskokous ja siellä ei saanut etänä tehdä kysymyksiä digitaalisuuteen viitaten. Ja nyt tällä kertaa ei toiminut sitten tuo prosessi tuossa kohdalla, niin hieman uskallan skeptisesti suhtautua, että mitenköhän se digiloikka onnistuu, jos ei edes kokoukset onnistu, mutta tämä oli tämmöinen kevennys tähän alkuun. Äkäisen kuntalaisen puolesta kysyn. Tällainen tätä kuntalaista niin kuin vähän ihmetyttää, että lääkäreitä hän palkkaa hyvinvointialue. Tässä hän puhutaan lääkäreistä, mutta tarkoittaa varmaan kaikkia. Eikö työnantajalla ole määräysoikeutta siitä, missä työpaikka lääkäri työskentelee? Eikö voisi määrätä lääkärin tai kenen tahansa, että sinun työpaikkasi on ensi viikolla Keuruu tai Haapamäki, ja sillä hyvä. Tämmöisen kysymys on pyydetty esittämään tässä, se nyt teille tulee. Kyllä tuossa äsken Jari Raudasoja vastasi, että kun resurssit ovat vähäiset, niin ei ole varaa liikuttaa, mutta tuntuisi, että voitaisiinko sitä kuitenkin vähän miettiä. Ja sitten toisen kysymyksen esitän tässä itse, että uusia tiloja ollaan kyllä suunnittelemassa Jyväskylään, mutta voisiko se olla jossakin muualla Keski-Suomen alueella kuin Jyväskylässä? Kiitos. Tähän lääkäreiden määräämiseen. Kyllä kaikkea on kokeiltu vuosien mittaan ja meillä on Keski-Suomen alueella 4 alueylilääkäriä, joilla on vuosikymmenten kokemus lääkäreiden rekrytoinnista. Ja kyllä kaikki yhdessä ovat sitä mieltä, että tämän veto- ja pitovoiman suhteen, lääkäreiden suhteen, tällaisella määräyksellä me saadaan entistä vähemmän lääkäreitä meille jäämään töihin. Että tässä on valitettavasti tullut realiteetti vastaan, että pakko on ollut nöyrtyä siihen. Mieli tekisi määrätä kyllä useammin kuin tällä hetkellä pystyy, että näin valitettavasti tilanne tällä hetkellä on. Lääkäreillä on sen verran paljon työpaikkoja varaa valita, että
Mutta mitä parempi yhteisöönkin me saadaan, sen enemmän myös me saadaan niitä nykyisiä lääkäreitä pidettyä. Ja myös ne työolosuhteet on niin kuin yksi osa tätä palveluverkkosuunnitelmaa. Eli meidän täytyy ne nuoret lääkärit saada oppimaan tätä terveyskeskustyötä perusterveydenhuollossa. Mutta ne ei opi sitä, jos me määrätään ne tuonne syrjäkylille, että se ikäpolvi, joka sen koulun on käynyt, ja lasken siihen itsenikin kyllä mukaan, niin se on valitettavasti niin kuin mennyttä aikaa. Ja monessa paikassa tällä hetkellä eläkeläislääkärit käyvät tekemässä sitä työtä, mihinkä tekisi mieli niitä lääkäreitä määrätä ja missä niitä tarvittaisiin. Mutta sen varaan me ei voida palveluverkkotyötä tässä hyvinvointialueella laskea. Kiitos. No niin, kiitoksia. Ja sitten siellä oli se tila-asiaa. Eikö vaan? Ja se nyt varmasti noissa meidän puheenvuoroissa liittyy siihen alueelliseen osastotoimintaan ja sitten tuohon ikääntyneiden ympärivuorokautiseen asumiseen. Ja se tietysti niin kuin perusteltiin sillä, että siellä Jyväskylän alueella koskee Laukaa, Muurame, Jyväskylä, niin siellä se arvioitu yli 7-15 määrä lisääntyy siinä suhteessa, että siellä ei tällä hetkellä riittävästi niitä paikkoja ole. Että Tuija tuossa hyvin omassa puheenvuorossaan sanoi, että on paikkoja, mutta ne on tällä hetkellä pikkusen hankalasti sijoittunut täällä meillä Keski-Suomessa. Ja tietysti sillä tavalla sitä perustelua sitten sinne, että tämän vuoksi sinne Jyvässeudulle sitten tulisi niitä paikkatarpeita sekä sinne osastotoimintaan että sitten sinne ympärivuorokautiseen palveluasumiseen. Ihan sen väestölaskennan mukaisesti. Tekstiviestillä on tullut kysymys myös koskien tiloja. Hyvinvointialuejohtaja mainitsi, että meillä on paljon tiloja, joista osa on huonokuntoisia, ja viestillä kysytäänkin, että kuka on nämä tilat kartoittanut ja he niiden kunnon. Meidän organisaatiossa, niin konsernipalvelussa on tämä tilan nämä ammattilaiset, ja he on käyneet läpi, tehneet kuntokartoituksen plus sitten tämmöisen toiminnallisen kartoituksen, ja ne on pisteytetty sekä toiminnallisesti että ihan se fyysinen kunto, missä niin kuin tilassa ne ovat tällä hetkellä, ja nämä kerrottu nämä luvut keskenään, ja se on 1-9 se pisteytys. Ja mitä isompi luku, niin kuvaa sitä sen tilan niin kuin heikkoa kuntoa. Ja tosiaan niin kuin mainittiin, että soten puolella meillä on 400 eri toimipistettä, ja oliko se ihan tarkalleen 57% näistä kaikista tiloista niin on niin sanotusti tyydyttäviä tai sen alle. No niin, just oli pikkusen sitä täydentämässä siltä osin, että myös niin kuin sitten käyttäjäkunta, eli siellä toki siellä sitten niitä kuntien, keneltä ollaan vuokralla, mutta nyt jos miettii tästä hyvinvointialueen näkökulmasta, niin siellä ne meidän tosiaan tilapalveluammattilaiset ja sitten se meidän sosiaali- ja terveydenhuollon väki, eli se käyttäjäkunta on osaltaan siellä tiloissa sitten ollut myös kommentoimassa sitä tilojen käytettävyyttä ja soveltuvuutta ja näkökulmaa siihen tilojen kuntoon, eli semmoinen aika laaja-alainen se yhteistyöselvitys siellä on ollut. No niin, minua jännittää ja pelottaa ihan kauheasti. Mulla on pitkä lista kaiken maailman muistiinpanoja, miten mä olin valmistautunut tähän tilanteeseen. Mutta te olette aika hyvin pystynyt vastaamaan noissa omissa puheenvuoroissanne joihinkin. Ja mä jätän tämän paperin sitten jollekulle teistä. Ja sinä, Jantolle, lupasit, että sitä ei laiteta silppuriin. Joo. Elikkä kyllä myönnän, että todella pelottaa, ahdistaa ihan hirveästi tämä tilanne ja se, miten tästä on uutisoitu, että vähennetään ja lasketaan alas ja siirretään sinne, tänne ja tuonne. Ja niin kuin esimerkiksi tuo, että Jani Kokko on antanut Keski-Suomalaiselle haastattelussa tiedon, että Keuruun seudulta pääsee 1.5 tunnissa hoitoon Jyväskylä, Äänekoski, Jämsä. Se ei todellakaan pidä paikkaansa. Ensinnäkään kaikilla sairailla ei ole autoa, ei kaikilla terveilläkään. Julkisia kulkuneuvoja ei täällä enää paljon kulje. Kelataksit on vähentynyt paljon sen viimeisimmän uudistuksen jälkeen, koska heidän ei kannata enää
harrastaa sitä toimintaa. Ja ambulanssi, niin se ei puolessa tunnissa, siis ambulanssikaan ei puolessa tunnissa piipaapillit päällä aja edes Jyväskylään. No sit mä siirryn siihen, että sairaala Novan päivystys on ihan kauhea. Ja Novasta on puhuttu jo pitkään, että se päivystys on todella tukossa. Niin miten ihmeessä vielä täältä syrjäseuduiltakin viedään sitten sinne tai pystytään ottamaan vastaan? Nämä on ihan tavallisen monisairaan mummon kysymyksiä, kun ei vaan ymmärrä. Ja mä en halua mitään tilastotietoja enkä mitään muutakaan. Se päivystys on ihan hirvittävä. Viimeksi kun mä olin siellä, missä on ne verhot, niin siellä oli muutama tämmöinen, toinen varmaan humalassa, toinen pillereissä ja piti hirveätä meteliä. Kukaan, ei kukaan tullut kieltämään heitä, mutta kun minulla paloi pinna ja minä karjasin, että nyt turvat tukkoon, niin hoitaja tuli minun luokse sanomaan, että yritäpäs nyt rauhoittua mummo. Niin. Niin meneekö nyt ihan oikein tämä homma? Ja mä katson täältä nyt. Niin siis se, mitä mä tuossa sinulle Jan Tollet jo sanoin ennen kuin tämä tilaisuus alkoi, että semmoinen tunne on, että me kaikkein sairaimmat, heikoimmat ja köyhimmät unohdetaan jonnekin tänne syrjäkylille. Ja kerroin sulle myös sen, että ajattelin, että ennen kuin tilaisuus kunnolla alkaa, niin mä kysyn, että nostakaa käsi pystyyn te, taikka sinä, joka olet käynyt viimeksi julkisessa terveydenhuollossa tai yrittänyt käydä siellä. En usko, että kukaan teistä pystyy nostamaan. Teillä on varaa mennä ihan muualle. Ai. No nyt en kyllä usko. No tuo on kyllä jo aikamoinen juttu. No toivottavasti olette saanut hyvää palvelua, mutta joka tapauksessa teillä on mahdollisuus mennä niin kuin rahan avulla ihan toisiin pisteisiin kuin meikäläiselle, jolla rahat ei riitä edes kuukaudessa elämiseen. No se tuo hoitajapulan juttu jo tuossa tuli. Täällä on yksi asia, minkä mä haluan. Tämmöinen Ismo Partanen on sanonut, että sote-uudistuksen keskeisenä tavoitteena on ollut palveluiden saatavuuden parantaminen. Hyvinvointialueiden muodostamisen piti luoda paremmat edellytykset hoitoon pääsyyn. Ja nyt ainakin minusta se tuntuu, että se heikkenee, todella paljon se heikkenee. Ja se minua pelottaa ihan kauheasti ja uskon, että monia muitakin. Enkä ole ainut. Mä oon sentään, se kun tahtoo mennä niin, että kun tämmöinen rolla-akka tuolla kulkee, niin samanlaiset rolla-akat kokoontuu ympärille ja siinä puhutaan näistä peloista ja ahdistuksista. Ja niin minä toivon sydämestäni, niin kuin mä sanoin sinulle, Jan Tollet, että minä haluaisin uskoa, mutta tällä hetkellä en vielä pysty uskomaan, että mikään menee parempaan suuntaan. Toivon, että menee. Ja omasta puolestani kiitän teitä kaikkia. Ihan hyvät puheenvuorot on ollut. Jari Raudasojalla oli hirveä kiire, mä en pysynyt mukana. Mutta kiitos. Kiitos. Mä voin pyytää sen vielä sen teiltä, niin pidän huolta, että se tulee käsittelyyn meillä. Kiitoksia. Joo, paljon kiitoksia. Otetaan sitten vielä tekstiviesti. Näitä on tullut kivasti. Täällä muistutellaan, että nyt kun palveluverkkoa kudotaan, niin meillä on myös aikaisempia valmisteluaikoja ja niistä hyviä kokemuksia. Täällä on erityisesti nyt Joutsasta huoli. Siellä on systemaattisesti kehitetty toimintaa, koskee Sakukon hybridiosastoa. Tuija ja muut varmaan tietää minua paremmin ja nyt haluttaisiin tietää, että miksi näitä ovia ollaan laittamassa kiinni ja ovat kuulemma oudot perusteet.
Nyt en ollut ihan varma, että koskikohan tämä mahdollisesti alueellista osastotoimintaa, eli tosiaan tämä, ne perusteet, minkä takia näitä tiettyjä yksiköitä nyt sitten näissä tietyissä vaihtoehdossa esitetään suljettavaksi, niin ne perustuu aika moneen eri kokonaisuuteen. Tosiaan niin kuin yritin tuossa esityksessäni hieman valaista, mutta tässä mennään vielä hieman, että siinä ei ole mitään yhtä yksittäistä tiettyä asiaa, joka tämä ratkaisisi, että mitä yksiköitä esitetään suljettavaksi. Tavoitteena on ensinnäkin tietysti turvata yksiköiden toimintavarmuus, että on riittävän isoja yksiköitä. Ja on riittävän isoja yksiköitä myös siinä mielessä, että siellä on niin kuin sitten riittävästi henkilökuntaa, että esimerkiksi yhden yksittäisen työntekijän äkillinen poissaolo ei halvaannuta koko yksikön toimintaa. Ja sitten muut tekijät on se, että niin näissä yksiköissä, missä toimintaa profiloidaan johonkin tiettyyn potilasryhmään, niin saadaan keskitettyä myös sitä osaamista. Ja sitten taas näissä enemmänkin yleisosastoissa pitää olla sitten myös hyvin niin kuin laajapohjainen osaaminen. Ja pitää olla tosiaan riittävän iso, ja sitten ne ennusteet tuosta väestön niin kuin ikäennuste, niin kuin siitä, miten väestön ikäprofiili kehittyy ja miten väestön koko kyseisellä alueella ennusteiden mukaan kehittyy. Ja sitten vielä niiden käytettävissä olevien tilojen kunto ja käytettävyys, että kyllä se perustuu hyvin niin kuin moneen eri osatekijään, että nyt Joutsan osalta en pysty nyt näistä niin kuin sanoa, kuinka suuri painoarvo milläkin näillä osatekijällä on ollut, mutta kyllä niitä sillä lailla aika tarkkaan on pyritty arvioimaan, että miksi näitä tiettyjä yksiköitä nyt sitten esitetään suljettavaksi, mutta nämä on tosiaan esityksiä ja niitä sitten lausuntojen perusteella ja tässä nyt tämän prosessin yhteydessä hankittuja lisätietojen perusteella sitten esityksiä saatetaan vielä myös muuttaa ja aluevaltuusto sitten lopulta päätökset näistä asioista tekee, että nämä ovat vaihtoehtoja ja niitä käsitellään ja pyritään sitten löytämään kokonaisuutena sellainen ratkaisu, josta sitten saataisiin paras mahdollinen kokonaisuus. Täällä on tullut Juhalle pari tekstiviestiä, samaa vähän mitä rouva tuossa äsken puhui, eli parikin henkilöä haluaisi varmistaa sen, että riittävätkö Novan tilat jatkossakin, kun esimerkiksi Jämsän päivystystä ollaan erikoissairaanhoidon päivystystä sinne siirtämässä. Lähinnä Novan päivystystä koskee nämä tekstarit. Joo, päivystyksen osalta on tietysti se tilanne, että ensinnäkin aloitetaan tuosta Jämsästä, niin siellähän tarkoitus on jatkaa sitä kiirevastaanottotoimintaa ja jopa laajentaa sitä. Ja sikäli se niin kuin johtaa siihen, että aika vähän tulee kuitenkin tarvetta sieltä Jämsästä hakea niitä päivystyspalveluita Jyväskylästä. Silloin kun puhutaan tämmöistä sairauksista, jotka voidaan Jämsässä paikallisesti hoitaa, eikä tarvita sellaisia erityisresursseja, mitä Novassa on. Mutta nyt noiden mun saamien tilastojen mukaan, niin kello 22 ja 07 välissä Jämsässä käy yöaikaan keskimäärin 7 potilasta yössä, ja se on aika pieni määrä. Ja oletettavasti siitäkin potilasmäärästä osa, niin kuin merkittävä osa on sellaisia, jotka kyllä voivat tai todennäköisesti voidaan hoitaa jo illalla tai sitten seuraavana päivänä, mutta totta kai siellä osa on sellaisia vakavasti sairastumisia, jotka vaativat sitten yöaikaista hoitoa ja kyllä se lanssi kulkee joko Jyväskylään tai sitten jossakin tapauksessa Tampereelle varsin liukkaasti silloin, kun on todellisesta hädästä kyse. Mutta mitä tulee sitten noihin Novan resursseihin, niin kuin tekin mainitsitte, ikävä kuulla tietysti tuosta huonosta kokemuksesta siellä Novan päivystyksessä, mutta pahoittelen osaltani sitä. Mutta siellä päivystyssä on sellainen yksikkö, jossa kuormitus vaihtelee hyvin voimakkaasti. Voi olla rauhallisia jaksoja, sitten voi olla aivan katastrofaalisen kuormittuneita jaksoja ja sitä on niin kuin mahdotonta ennustaa, mutta silloin kun on erittäin suuren kuormituksen ajankohta, niin tietysti se vaikuttaa myös, näyttäytyy myös potilaille hankalana, mutta pääsääntöisesti siellä pärjätään kuitenkin varsin hyvin ja käyntejähän on vuodessa noin 75 000 päivystyskäyntiä tuossa Novan yksikössä, että on se todella iso
todella iso yksikkö, ja nyt tuossa syksyn mittaan ollaan tietysti uutisoinnista saatu kuulla aika paljon niistä ongelmista, mitä siellä on ollut, mutta merkittävässä roolissa tai syynä näihin ongelmiin syksyn mittaan oli se, että potilaat eivät tahtoneet päästä sitä päivystyksestä eteenpäin, eli vika ei ollut oikeastaan päivystyksessä, vaan siinä koko prosessissa niin kuin erikoissairaanhoitoon, alueellisen osastotoimintaan ja jopa koti- ja asumispalveluihin saakka. Ja näitä ongelmia, kun ollaan nyt tunnistettu, ollaan hyvin monin eri keinoin ratkottu ja myös yhteistyötä tehty tuonne koti- ja asumispalveluidenkin suuntaan. Ja me ollaan päästy tässä asiassa nyt tosi paljon eteenpäin. Ja ne ruuhkat ovat siellä nyt niin kuin aivan olennaisesti lievittyneet. Mutta toki yksittäisiä kuormitustilanteita voi tulla, jos tulee joku epidemia äkillisesti, niin kuin niitä nyt aina säännönmukaisesti tulee, mutta olen kyllä niin kuin vakuuttunut siitä, että kyllä NOPA pystyy palvelemaan päivystyspotilaita erittäin hyvin ja parempaan päin ollaan menossa, että kyllä näin, että kokonaisuutena se on nyt niin kuin, merkit on hyvät. Mutta valitettavasti tietysti yksittäisiä huonoja kokemuksia tulee, en lähde niitä kiistämään, siinä on tapahtunut jotakin, miksi asia ei ole sitten mennyt ihan putkeen valitettavasti. Sitten Jarille vielä kysymys, kun olet selvittänyt tätä suun terveydenhuoltoa, niin kysymys on tullut tekstiviestillä, että säilyykö Multialla suun terveydenhuollon palvelut? Joo, tällä hetkellä lisämateriaali näistä muista palveluista, jota on myös kuvattu tässä 283-sivuissa opuksessa, niin siellä on lähinnä tavoitetilaa näiden muiden osalta. Tällä hetkellä on menossa tilapalveluja ja meidän palvelupäälliköiden kanssa eri vastuualueilta ristiintarkastelua näistä niin sanotusta kuntakorteista, joissa on sitten niin kuin nämä eri palvelupisteet koko sote-alueelta, niin ollaan käymässä läpi, että miten ne on viisasta järjestää sitten eri näissä vaihtoehdoissa, jos se niin sanottu sote-ydintoiminta muuttuu tai sen tilalle tulee asiointipiste tai muu. Eli suun terveydenhuolto on siinä mielessä ei niin kevyesti siirreltävää, koska se vaatii erilaiset laitteet ja myös sinne huonetiloihin järjestelyjä. Ja sen suhteen ristiintarkastelu on menossa tässä, että missä suun terveydenhuollon pisteet jatkossa tulevat olemaan. Että se ei ole sillä lailla niin kiinteästi tämän sote-asemaverkkotyöhön niin kuin liittyvä asia. Ja siellä on omat resurssihaasteensa kyllä myös siellä, mutta tilanne ei ole niin hankala tai ailahteleva kuin sitten tällä yleisvastaanoton puolella. Mutta en pysty sen tarkemmin sanomaan siitä. Mutta se, että jos sote-asematoiminta siirtyy tai joudutaan uudelleen järjestämään, se ei automaattisesti tarkoita, neuvolapalvelut usein jäävät lähipalveluksi, kouluterveydenhuolto jää. Sitten meillä on edelleen arkikuntoutusta ja kaikkia muita, joissa tavallaan sitä lähipalvelua tuodaan sinne jossakin muussa muodossa. Mutta tämän tarkempaa en pysty nyt, kun ei ole suun terveydenhuollon palvelujohtaja paikalla, niin tätä asiaa kuvaamaan. Mutta nämä ei ole yksi yhteen asiat. Olli, tuo rouvalle mikrofonia, niin siinä välissä kysyn Tuijalta, että mikä on tilanne Haapamäen Metsätähdessä, loppuuko kokonaan? Siis Haapamäen Metsätähtihän on jo Keuruun kaupungin aikana, niin se on ikääntyneille tarkoitettua vuokra-asumista ja kyllähän se talo siellä säilyy. Kotihoito tuottaa sinne asiakastarpeen mukaisesti ne palvelut. Niin kiitos Murtomäen Elisa Multialta, Multia edustettuna myös paikan päällä. Multian suun terveydenhuollosta sellainen kommentti, että se on ollut aivan niin kuin ihana yksikkö. Monen erityisen aikuisen perheen toisena päänä, niin siellä on pystytty paikkaamaan hampaita sellaisilta ihmisiltä, joka ei ehkä muuten niin kuin isommassa paikassa olisi onnistunut ollenkaan. Se on ollut aivan hämmentävä paikka. Se on toiminut tosi hyvin. Mutta mun kysymys menee Koiviston Tuijalle. Multian Poukaman palvelukeskus on tuossa palveluverkkoesityksessä esitetty, että se on jatkuisi 29 paikkaisena vuoteen 2030 asti.
Se on siirtynyt hyvinvointialueelle 29 paikkaisena ja siellä on sen lisäksi ollut yksi tyhjä osasto, joka on jo kunnan aikaan ollut tyhjä. Jos sen osaston huoneet laskettaisiin mukaan, niin paikkoja olisi mun ymmärtääkseni 35. Poukamaan ei ole viimeisen puolen vuoden aikana oikeastaan päässyt sisälle uusia asiakkaita. Ja 5.3. on vihdoin ja viimein avautunut rekryyn, kuntarekryyn, kaksi avointa vakinaista hoitajan paikkaa ja yksi määräaikainen hoitajan paikka. Näitä paikkoja ei ole ollut aikaisemmin auki ollenkaan. Ja niissä samaisissa ilmoituksissa kerrotaan, että Poukama on 23-paikkainen. Tämä on aika valtavassa ristiriidassa sen kanssa, mitä tuolla palveluverkkoesityksessä ehdotetaan. Ja se näyttää aika kamalalta. Ja se tuntuu aika kamalalta paikkakunnalta. Mikä se Poukaman tulevaisuus on, jos se nyt on jo ajettu 23-paikkaiseksi ja vuoden 2030 jälkeen alle 20-paikkaiset lopetetaan? Kiitos. No niin, tähän kysymykseen tänään jo antanutkin vastausta, mutta annetaan se sitten uudestaan. Siis jos katsotaan ihan Multian niin kuin oma väestö, niin siellä se 7% palveluiden peittävyydellä laskettuna, niin se tällä hetkellä tarvittaisiin 18-paikkainen yksikkö vuonna 2030, 21-paikkainen. Eli siellä on ollut niin kuin, tavallaan siihen väestölliseen tarpeeseen nähden niin kuin, aika reilu ylitarjonta. Ja nyt tällä hetkellä tämä Keuruun, Multia, Petäjävesi, Jämsä, Joutsa, Luhanka, Toivakka on ollut tämmöinen läntinen alue ja käytännössä koko tällä läntisellä alueella on ollut aika moiset haasteet saada henkilöstöä, että täällä on ollut käytännössä lähes tulkoon kaikissa kunnissa asumisen paikkoja tyhjänä, koska täällä säätelee tämä lakisääteinen vähimmäismitoitus ja jos ei se vähimmäismitoitus muutoin täyty, niin silloin sitä asukaspaikkamäärää tulee sitten laskea ja vähentää. Rekrytointia tehdään jatkuvasti, toki niitä välillä sitten tauotetaan, jos rekrytoinnit ei ole tuottanut tulosta, toivottavasti nyt tuottaa. Ja tämä on tietysti aina esitetään se kysymys, että miksei sitten muista kunnista voi viedä asiakkaita. Totta kai aina asiakassuunnitelmassa lähdetään siitä, että mikä on se asiakkaan toive. Joskus se voi olla pois sieltä omalta kotipaikkakunnalta. Mutta meillä on tämä aluevaltuuston järjestämisen linjaus, joka toteaa sen, että ensisijaisesti sieltä omasta kotikunnasta se paikka tulisi tarjota. Ja nyt sitten tähän linjaukseen nähden meillä on sitten alueita, joissa meillä on ihan selkeästi myös pulaa asumisen paikoista ja sen takia tässä palveluverkkosuunnitelmassa tulee sitten myös sitä tarjontaa vahvistaa siellä, missä sitä eniten puutetta on. Eli meidän haaste on siinä, että Keski-Suomessa tämä palvelupeittävyys tähän 75 vuotta täyttäneiden määrään on ollut 5–12%. Ja kyllä me joudutaan jonkun verran sitä alueelle, sitä yhdenvertaisuutta myös tältä osin edistämään. Laukaasta terveisiä. Voisiko esimerkiksi neuvoloiden ja suun terveydenhuollon toimipisteet esittää kartalla? Ja sitten toivotaan vertailun vuoksi oman palvelutuotannon ja ostopalvelun hintavertailua. Ja sitten selkeä kysymys, että onko Laukaan kiirevastaanotto jatkossa suunnitelman mukaan Äänekoskella vai Jyväskylässä? No neuvoloiden toimipisteistä Laukaassa varmasti käydään vielä valmistelua, kun saadaan nämä kaikki lausunnot nytten, että siellähän taitaa olla 4 toimipistettä. Ja ne tullaan kyllä esittämään
kartalla. Haluaako Jari vastata siihen seuraan? Kiireen vastaanotto. Kansalainen tai kuntalainen saa valita sen kiireen vastaanottopisteensä, missä asioi. Jos puhutaan tästä ostopalvelusta, niin se on tällä hetkellä ammattiryhmästä riippuen 2-2,5-kertaista verrattuna omaan tuotantoon. Eli se on merkittävää, että esimerkiksi jokainen ostolääkäri, joka joudutaan tavallaan firmasta ostamaan, niin se syö 2 lääkärin palkkarahat tällä hetkellä. Ja meillä ei ole erikseen ostopalvelurahoja, vaan se on sitä samasta palkkapotista menee. Niin sen takia meidän on pakko yrittää kääntää tätä laivaa niin, että me saadaan niitä omia työntekijöitä enemmän ja ostotyöntekijöitä vähemmän. No niin, tunti on puhuttu. Sinänsä ihan hyvä asia. Tässä kuulemisessa mielipiteet on ollut yhdensuuntaisia. Kaikki me tiedetään, mitä ne on ollut. Eli voisi ajatella, että ennen ne oli kaikki paremmin. Oliko näin Keuruulla? Tuija Koivisto on henkilö, joka parhaiten osaa tähän vastata. Oliko paremmin silloin, kun kunta, Keurun kaupunki järjesti nämä, tai tuotti nämä palvelut, tai järjesti palvelut? Oliko silloin paremmin kuin nyt? Ajat ovat aina aikoja, eli pitää tietysti suhteuttaa siihen aina meneillään olevaan aikaan, ja kyllä tätä nykyhetkeä haastaa niin kuin erilaiset kysymykset kuin vaikka vielä 5 vuotta sitten. Vielä kysymys johtaja Jan Toiletille. Nyt kun me kuunnellaan tätä esitystä täällä ja katsotaan missä mennään, niin onko tässä mitään järkeä? Uskooko johtaja, että tämä julkinen terveydenhuolto on vielä pystyssä 2030 kysymys, vai onko yksityinen puoli jo vienyt tämän koko terveydenhuollon? Joo, jos kysymys, kyllä minä henkilökohtaisesti ihan uskon, että tulee olemaan tämä julkinen terveydenhuollon kokonaisuus vielä jatkossakin ihan toiminnalle. Että meillähän on tällä hetkellä siihen oman korteemme kannamme kekoon muun muassa ne taloudelliset haasteet huomioon ottaa. Meillähän on 48 miljoonan euron oma tämmöinen säästö, tuottavuusohjelma, sopeuttamistoimineen kokonaisuus. Ja meidän tulee systemaattisesti tässä uudistuksessa edistää näitä toimenpiteitä. Ja sitä kautta meillä on mahdollisuus silloin jatkossakin toimia itsenäisesti hyvinvointialueena. Otetaan illan viimeinen kysymys täältä salista. Rouva siellä, olkaapa hyvä. Olen Sisko Mikkilä ja edustan oikeastaan vaan itseäni olemalla ikääntynyt. Rouva, puhukaa ihan siihen mikrofoniin, niin kuulee etälläkin. En ole ikääntyvä, vaan olen ikääntynyt. Ja tällaisten ikääntyneiden puolesta vielä puuttuisin näihin ongelmiin, mitä on ihan perusterveydenhuoltoon, niin kuin sinne pääsyyn ja sitten mahdollisiin jatkotoimenpiteisiin isompiin terveydenhuolto, vaikkapa nyt Keuruta koskien, niin Jyväskylään. Ja tässä mielessä niin kun ajattelisin, että me ikääntyneet, joiden kulku ja pääsy jo ihan logistisesti usein on aika pienenkin matkan päästä vaikeaa, saatika sitten, jos nämä perusterveyden pisteet siirtyvät yhä kauemmaksi. Keuruullahan nyt tietenkin tämä koskee jo muutamia tässä piirissä olevia, joista on puhuttukin jo näistä peruspisteistä, hoitopisteistä, mutta katsoisin, että tässä mielessä ehkä ikääntyneille olisi toivottavaa, että vaikkapa vain niin kuin joko tiettynä päivänä
viikosta tai jonain jollain tavalla, niin kuin vaikkapa nyt tämmöisen terveysbussin kautta saisivat tällaista peruspalvelua. Usein on kysymys siitä, että ehkä niin kuin silloin voitaisiin todeta, että tarvitseeko tämä ikääntynyt ihminen nyt välittömästi niin kuin pääsyä eteenpäin, vai olisiko hänelle joku ihan tällainen yksinkertainenkin hoitotoimenpide jo, joka auttaisi häntä selviytymään eteenpäin. Että ihan tässä mielessä sitten tuosta suun terveydenhoidosta, joka nyt haittaa minua tällä hetkellä minun puhumistanikin, koska tuolta ei löytynyt mistään vesilasia, että olisi voinut edes vettä nauttia, niin tämä suun terveydenhoidossa minusta yksi ongelma on myöskin ikääntyneillä se, että useimmiten heidän nämä hoitotoimenpiteensä, jota mahdollisesti sitten tarjotaan, niin saattavat olla vain yksinkertaisesti, että emme voi tehdä enää mitään, tai että nyt poisto, hampaan poisto, joka mahdollisesti sekään ei tapahdu täällä perusyksikössä, niin se on ainut mahdollisuus, ja ei ole niin kuin tällaisia jatko- tai ennalta ennustettavia niin kuin hoitotoimenpiteitä, mitkä usein niin kuin siirtäisivät sitä kokonais niin kuin terveyden hampaiston hoitoa, eivätkä johdattaisi siihen, että nyt on niin kuin ainoa mahdollisuus, että nyt kokonaan poistetaan omat hampaat ja sitten korvataan ne sitten vaikkapa näillä proteeseilla. Eli tässä suhteessa niin kuin tämmöinen ennakoinnin mahdollisuus ja sillä lailla päästä tähän suun terveydenhoidon piiriin, tämän kunnallisen terveydenhoidon piiriin, niin se, että annettaisiin mahdollisuus myöskin jo ennen kuin on sietämättömät kivut, joita aina kysytään, että jos ei nyt tällä hetkellä ole kipua, niin sitten ei vielä, se siirtyy se hammashoitoon pääsy silloin automaattisesti. Eli tämä ennakointi kaikissa muissakin tapauksissa saattaisi olla juuri ikääntyneiden terveydenhuollossa niin kuin aika merkittävä parannus siihen, että tämä tällainen niin kuin koko päiväinen ja koko vuorokautinen hoito olisi niin kuin kauempana ja mahdollisesti sitä ei tarvittaisi, jos ajoissa ja ennakoiden selvitettäisiin ikäihmisen tarpeita juuri tällä lailla aikaistamalla sitä pääsyä terveydenhuoltoon. No näissä tätä samaa asiaa nyt sitten tavallaan vielä on tullut tässä esiin, että ei ole lääkäreitä, ei ole hoitajia. Yhtä hyvin tässä nuorisovaltuuskunnankin esityksessä, samoin kuin melkein kaikissa tilanteissa se hoitoon pääsy niin kuin siirtyy ja vaikeutuu, kun ei ole lääkäreitä. Eli nyt kaikkien vastaavassa tilanteessa olevien tällaisten isompien sote-yksiköiden yhteisenä toivomuksena tai vaatimuksena peräti voisi olla se, että lääkärikoulutusta ensinnäkin lisättäisiin ja että sitten se, että nämä lääkärit siirtyisivät näihin yksiköihin, niin mielellään
minä uskaltaisin ehdottaa, että suomalaisen lääkärikoulutuksen tämmöisenä niin kuin kuitenkin suhteellisen edullisen koulutuksen saanut velvoitettaisiin menemään ilman, että hän itse pääsisi valitsemaan, niin vaikka vuodeksi tai kahdeksi tällaiseen lääkäriä vailla olevaan yksikköön ja sillä lailla ikään kuin korvaisi sen saadun opetuksen hinnan. Tämä tietysti kuulostaa ehkä hiukan tällaiselta määräilyltä, mutta minusta se ei tämmöisessä tilanteessa olisi mikään mahdoton ratkaisu. Kiitoksia. Tuleeko kommentteja rouvalle vai? No jos tuohon viimeiseen, tuohon lääkäreiden niin kuin houkutteleminen tänne meillekin ja että ei mennä pakottelemalla, niin tietysti tuota, niin kuin miettii yhteistyötäkin, mitä voidaan tuon Pohjois-Savon kanssa tehdä, että mahdollisesti niin kuin viimeisinä vuosina, niin jospa harjoittelisivat täällä meillä, täällä Novalla esimerkiksi, niin saisi sitten sitä kautta, kun he valmistuu, he ovat jo sitten integroituneet ja tutustuneet tähän Keski-Suomeen. Hyvä. Jari, ole hyvä. Sen verran vielä, että hyviä toiveita. Kyllä allekirjoitan noista toiveista monta. Meillä on ihan hyvä koulutusyhteistyö ja meidän tavallaan terveyskeskukset ovat myös yliopiston koulutusterveyskeskuksia, että me saadaan edes siitä nuorten lääkäreiden päästä tavallaan meille sitten niitä työntekijöitä. Valitettavasti se niin kuin perusterveydenhuollon kannalta se pakollinen terveyskeskuspalvelun määrä on aika lyhyt ja se ongelmahan näyttäytyy juuri siinä, että se pakollisin aika on se 9 kuukautta ja siinä vaiheessa, kun nämä nuoret lääkärit valmistuvat, niin meillä saattaa olla 9 kuukautta parempi rekrytointitilanne ja sitten kuitenkin valitettavasti isoin osa siitä porukasta sitten jatkaa muualle tai muihin tehtäviin ja meillä on se 3 kuukautta usein niin kuin pahempi rekrytointitilanne juuri tämän takia, että se aika on sen verran lyhyt, että mutta tuota, nämä on sitten tämmöisiä, ei ihan niin helposti ratkaistavia asioita, mutta terveisiä viedään niihin paikkoihin, missä näitä niin sanotusti päätetään. Suun terveydenhuollossahan on kyllä ihan yhteinen tavoite, että ennaltaehkäisyä ja toki sitten akuuttivastaanotossa kriteerit on tiukemmat, millä pääsee akuuttivastaanotolle ja siitä niin kuin tilanteesta, mikä tällä hetkellä hammaslääkäreiden suhteen tilanne tällä alueella paikkakuntaa on, niin tällä hetkellä on vähän parempi aika menossa, eli hammaslääkärivirat ovat nyt kohtuullisen hyvin täynnä tällä hetkellä verrattuna esimerkiksi muutaman vuoden takaiseen tilanteeseen, että toivoa on. Sittenpä on enää kiitosten aika, eli kiitos kaikille teillä täällä salissa ja kiitos kaikille 300, joka seurasi tänään tätä etälähetystä. Kiitos paljon, on tullut tekstiviestejä, ihan kaikkea ei keritty lukea, mutta jokainen viedään osaksi tätä palveluverkkolausuntoa, eli ääni tulee kyllä kuulluksi. Kiitos meidän alustajille ja Keuruun kaupungille järjestelyistä ja myös meidän Ollille. Ja sain korvanappiini tiedon, että täältä on mennyt sulake. Sen takia tekniikka ei toiminut. Kiitos kaikille ja turvallista kotimatkaa.